Etäyhteyksillä mukaan liittyneille. Meillä oli ilmoittautuneita sellainen 1000 henkeä yhteensä tähän tilaisuuteen, eli isolla porukalla päästään tätä päivää tänään viettämään. Tämän tapahtuman järjestävät yhdessä ESR Plus-rahoitteiset koordinaatiohankkeet, parempi työelämä ja tulevaisuuden työmarkkinat. Minä olen Kaisa Railanmaa, aluekoordinaattori tulevaisuuden työmarkkinat-hankkeesta. Ja minä olen Tiina Lintunen, parempi työelämä-hankkeesta. Ja tänään tämän tilaisuuden, tämän yhteisen aamupäivän, tulee avaamaan ja päättämään meidän hankkeita ohjaavat ministeriön edustajat Elina Pylkkänen työ- ja elinkeinoministeriöstä ja Liisa Hakala sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja oikeastaan siirrytään sitten pidemmittä puhetta ihan päiväohjelmaa. Eli toivotetaan tervetulleeksi Elina Pylkkänen, joka tulee kertomaan meille ajankohtaisista asioista, muun muassa hallitusohjelmassa, työelämää olevista kehittämistoimista sekä työmarkkinoihin kohdistuvista uudistuksista. Joten tervetuloa Elina. Joo, hyvää huomenta ja terveiset työ- ja elinkeinoministeriöstä ja työllisyyspolitiikan ja työvoimapolitiikan ääreltä. Elän niin kuin opetan, siksi olen vähän kuumissani, eli tulen polkupyörällä joka ikinen päivä töihin, aina kun se asiat niin sallii, tai tilanne sallii, tai säät sallii, sanotaanko nyt niin. Tänäänkin, vaikka sää oli mitä kammottavin ja pelottavin, niin tulin ja polin luja. Mut pitemmittä puheitta. Meillä on työmarkkinoilla tilanne äärimmäisen omituinen. Ei meillä ole ollut koskaan tällaista tilannetta työmarkkinoilla, mitä tänään me näemme. Meillä on 90-luvun alun laman jälkeen ollut paljon työttömiä, yhtä paljon, lähes 500 000, koska silloin me sukellettiin syvään lamaan, syvään ja pitkään lamaan, sillä se kesti 3 vuotta, aina tuotanto putosi vuodesta toiseen 3 vuoden ajan. Ja se oli hirveintä, mitä Suomen taloudessa on tapahtunut sodan jälkeen. Nyt meillä on sama tilanne, että meillä on 500 000 työtöntä, mutta meillä on läheskään yhtä epätoivoinen tilanne sen takia, että meillä on ollut avoimia työpaikkoja ja on avoimia työpaikkoja aivan valtavasti. Silloin me pystyttiin puhumaan siitä, että kun Nokian vetämänä meidän talous lähti käyntiin, niin silloin meillä kuitenkin siis me nähtiin, että meillä oli niin paljon ihmisiä, jotka eivät löytäneet takaisin työmarkkinoille. Epätoivon siis tila oli niin suuri, koska meillä ei ollut enää sellaisia työpaikkoja tarjolla, mitä ennen lamaa meillä oli. Nyt on vähän sama tilanne. Meillä on rakenteellista työttömyyttä, joka siis arvioiden mukaan on noin 150 000 meidän työttömistä on kouluttautunut alalle, jolla ei ole välttämättä enää kysyntää. Mutta tilanne ei ole ihan yhtä epätoivoinen sen takia, että niin kuin tiedätte, että taloudessa on suhdannevaihteluita. Haluaisin piirtää sen taululle, mutta te tiedätte, mitä nämä aallot tarkoittaa. Mennään korkeasuhdanteesta matalasuhdanteeseen tai noususuhdanteesta korkeasuhdanteeseen, laskusuhdanteesta lamaan ja sitten taas noustaan. Perinteisesti meidän hokkuspokkustemppu lamasta ylös pääsemiseksi on ollut devalvaatio, eli meidän oman valuuttamme arvon alentaminen, jolloin meidän kansainvälinen kilpailukyky paranee kertaheitolla taikasauvan heilautuksesta. Nyt meillä ei ole omaa rahapolitiikkaa, meidän on nostettava itse itsemme suosta ylös, ja tämä vaihtelu hoidetaan silloin sisäisellä devalvaatiolla tai jonkin sorttisella tällaisella niin kuin elvytyspolitiikalla, elvyttävällä politiikalla, joka tarkoittaa sitä, että veroja alennetaan tai sosiaaliturvaa nostetaan. Nämä ovat niitä elvyttäviä toimenpiteitä, joilla saadaan kulutusta ylös, eli kansalaisten ostovoimaa nostettua. Ja tällä tavalla me pystytään nostamaan itse itsemme ylös, mutta myöskin meillä on ehkä enemmän herkkyyttä tänä päivänä, kiitos tämän teknologian, kiitos datojen. Meillä on herkkyyttä myös siihen, että millä tavalla meidän elinkeinorakenteemme muuttuu, niin me voimme suunnata koulutusta näille aloille, joissa meillä tuotantotoiminta kasvaa. Nyt me tiedämme, että meidän työvoimatarve tulee kohdistumaan palveluihin, sekä yksityisiin että julkisiin palveluihin.
Meillä tulee olemaan työvoimasta pulaa juuri näillä aloilla. Vaikka me nettomääräisesti menetämme teollisuudesta ja alkutuotannosta työpaikkoja, niin silti myös näillä sektoreilla tarvitaan työvoimaa, osaavaa työvoimaa, siksi että teknologia edistyy myös näillä sektoreilla. Mutta pääasiassa siis nettotarve on suurempi kuin tällä hetkellä, siis työvoiman tarve, sillä palvelujen kulutus meidän kulutuskorissa vain tulee kasvamaan. Nyt näytän meidän aikaansaannoksen. Meillä oli työvoimatiekartta-hanke tässä keväällä, siinä valmistui siinä yhteydessä. Me teimme ihan tällaisen kartan, jossa hahmottelemme kautta Suomen tällä hetkellä tilannetta työvoiman kysynnästä ja työvoiman tarjonnasta toimialoittain ja aika tarkasti myös ammattinimikkeittäin. Ja nyt esittelen sitä teille, vaikka tiedänkin, että varmasti teistä te olette ehkä tutustuneet siihen, jotkut teistä, haluaisin esittää sen takia, että näette, että millä tavalla Suomen taloudessa on noustu finanssikriisin ja eurokriisin jälkeen tähän nykyiseen tilanteeseen, että me puhutaan samaan aikaan työvoimapulasta ja me puhutaan myöskin edelleenkin laajasta työttömyydestä, joka on lähes 500 000. Tässä näette nyt sitten pystyakselilla on avoimet työpaikat. Se tarkoittaa sitä, että vakanssiastetta kuvataan sillä, että kuinka paljon on avoimia työpaikkoja suhteessa olemassa oleviin kaikkiin työpaikkoihin. Ja sitten tällä vaaka-akselilla kuvataan työttömyyttä, eli työttömyyden määrää, työttömyysastetta toimialoittain. Ja tässä näette tilanteen vuonna 2014, eli juuri eurokriisin jälkimainingeissa. Niin kuin muistatte, finanssikriisi upotti 2009 meidän BKT:ta 8% yhtenä vuotena. Se oli aivan valtava tiputus. Koronavuonna tiputus oli vain 2% BKT:ssa, mutta finanssikriisissä 2009 se oli niin kuin 8%. Siitä lähdettiin kituuttamaan ja puhutaan tuommoisesta kuolleesta vuosikymmenestä, eli nollakasvu vuosikymmenestä. Ja tässä näette sitten, millä tavalla sieltä ollaan kitkutettu ylöspäin. Toi eurokriisihän, siis Kreikan talouskriisi, tuli tuossa 2011-2012, tai vuonna 2011 ja 2012. Ja tässä näette nyt sitten, millä tavalla meillä tämä työvoiman kysyntä ja työllisyys lähtee kehittymään, eli paljonko on työttömyyttä, paljonko on avoimia työpaikkoja. Ja vuonna 2015 näette, että nyt rupeen paranee, muuten vuonna 2016 lähti talous meillä kasvuun, aina vuoteen 2019 saakka, eli sinne koronavuoteen saakka. Ja näette, että siellä ruvetaan matchaamaan työmarkkinoilla, toimialoilla työvoimaa näihin työpaikkoihin. Ei välttämättä kauhean hyvin näe, mutta niin kuin näette, niin aina vuoteen 2020 saakka niin toi on aika hyvää liikettä. Siis Suomen taloudessa todella ryhtyy tapahtumaan. Työttömyys vähenee, kun tullaan tänne Orikoon. Ja nyt tapahtui korona, voi vitsit. Ja siellä mentiin lujaa alas ja nimenomaan nämä marapalvelut. Mutta sitten lähdettiin taas ylös. Se oli hetkellinen häiriö, se oli rytmihäiriö sydämessä. Ja sydänhän on siis tämä työmarkkinat on meidän talouden sydän. Se on meidän konehuone. Ja nyt sitten puhutaan taas pikkusen vähän tämmöistä talouden hyytymisestä vuonna 2023, niin kuin näette. Pikkusen siellä tulee nyt sitten työvoiman kysyntä alenee. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että todellakin meillä on hyvä tilanne, niin kuin näette, tällä hetkellä. Vaikka meillä on paljon työttömyyttä, niin on meillä myöskin niin kuin paljon työvoiman kysyntää. Mara-alalla on edelleen. Mutta nyt työvoiman kysyntä on myöskin pikkusen erilaista. Meillä ei ole enää sitä 0-1 tilannetta, eli joko koko aika työ tai ei mitään työtä. Meillä on osatyöaika nykyään paljon yleisempää kuin se on ollut ikinä. Siis tässä viime vuosien aikana meillä osa-aikatyön tekeminen kasvoi merkittävästi. Eli viime hallituskaudella
meille tuli 120 000 lisätyöllistä ja 2/3 näistä tuli osa-aikatyötä tekemään. Ja tämä on sellainen pohjoismainen ilmiö ja mä toivotan tämänkin ilmiön tervetulleeksi. Saa nähdä, mitä nämä uudet tai uudistukset, joita tämä hallitus tekee, niin mitä se tekee sitten tälle osa-aikatyölle. Toivottavasti ainakin vastentahtoinen osa-aikatyö päättyy, että sitä meidän ei tarvitse, tai näiden ihmisten, jotka haluaisivat tehdä kokoaikatyötä, niin ei tarvitsisi olla osa-aikatyössä. Sitten jos me mennään ammatteihin. No, tämä kestää nyt vähän aikaa, mutta joo, niin tässä näette nyt sitten tämän tilanteen, että missä meillä on, kun me nähdään tässä, mä en ehkä selittänyt tätä niin paljon, että kun me mennään Orikosta tuonne ulospäin, niin siellä on nimenomaan kohtaanto-ongelmasta kysymys. Eli siellä meillä olisi koulutettua työtöntä työvoimaa ja sitten on myöskin tälle työvoimalle kysyntää, mutta ne ei jostain syystä kohtaa. Ja sitten kun mennään tähän, noustaan tätä Y-akselia ylöspäin, mutta ollaan X-akselilla aika tässä reunassa, niin silloin kysymys on työvoimapulasta, mitä me nähdään tietysti sote-sektorilla. Ja sitten kun me mennään tätä äärimmilleen tuonne oikeaan laitaan tuossa X-akselilla, kysymys on ylitarjonnasta, eli ei ole työpaikkoja tarjolle sille ammattikunnalle. Eli toisin sanoen työvoimasta on ylitarjontaa. Mutta tässä näette sitten sen surullisen tilanteen myöskin siinä kohtaa, että missä on kaikista eniten matching-ongelmaa ja sitä, eli tämä kohtaamattomuusongelmaa. Eli meillä olisi työttömiä, joilla on vastaava koulutus, joissa on avoimia työpaikkoja, mutta ne ei vaan kohtaa, niin se johtuu varmaankin osittain myös siitä, että ne on pienipalkkaisia ammatteja. Eli välttämättä työ ei kannata. Ja se on yksi sellainen ongelma, jota tämä hallitus nyt aikoo ratkaista. Yhtäältä siten, että etuuksia alennetaan ja toisaalta siten, että verotusta, nimenomaan työn verotusta, kevennetään, jolloin saadaan taas sitä välimatkaa työstä ansaitulla tulolla tai siis kannustimia kuntoon. Se on varmasti tämän hallituksen, niin kuin usean muunkin hallituksen, aikaisemman hallituksen, listalla toimenpide tällaisena välttämättömänä toimenpiteenä, että työ kannattaisi aina. Ja mun mielestä se kannattaa aina, varsinkin jos me ajatellaan pikkusenkin pitemmällä aikajaksolla. Ja tässä näette nyt sen tilaston. Meidän ei tarvitse itse pähkäillä eikä miettiä, että mistä meillä on, minkälaisesta työvoimasta meillä on pulaa, kun me ollaan tehty se tänne tilastoitu, että nämä, mitä näette tässä vasemmalla, työvoimapula-ammatit, pienipalkkaiset ja vähän isompipalkkaiset ammatit, niin näissä te näette, että näihin tulee ohjata ihmisiä, näihin ammatteihin, sillä näistä meillä on pulaa. Tämä on tehty sillä tavalla ihan lukumääräisesti, kvantitatiivisesti, että me ollaan väkipakolla yhdistetty avoimet työpaikat ja nämä työttömät työnhakijat, joilla on vastaava koulutus. Ja siltikin meille jäisi näin paljon täyttämättä tehtäviä. Eli nämä on ihan aitoja lukuja ja aitoja huolenaiheita. Ja tämä on niin kuin yhden ihmisen tarkkuudella tai yhden työpaikan tarkkuudella. Kohtaanto-ongelma-ammatit näette keskellä. Ja niissä, no tässä on prosenttiosuuksia, mutta tämä tarkoittaa vain sitä, että täällä olisi siis työpaikkoja tarjolla näille ammatti-ihmisille, mutta jostain syystä ei kohtaa ja se kohtaanto-ongelma voi johtua siis siitä, että ei ole riittävää taloudellista kannustinta, asutaan eri puolella maata kuin missä nämä työpaikat on, tai sitten on jotain muuta hankaluutta löytää tai että saada tämä työpaikka. Tietenkin meillä on myöskin niin kuin siis näitä ennakkoluuloja ja tällaista ikäsyrjintää muun muassa ja ulkomaalaistaustaisia kohtaan on varmasti jonkin sorttista ennakkoluuloa ja sekin tekee tästä matchingista vaikeampaa. Eli se ei ole yksistään työn tarjonnan ongelma, vaan se on myöskin työn kysyntäpuolen ongelma. Sitten meillä on nämä ylitarjonta-ammatit täällä nähtävissä täällä oikealla ja näette, että se on yleissihteereitä ja sitten kulttuurialan ihmisiä. Niitä meillä on koulutettu liikaa, eli me ei olla osattu ennakoida sittenkään täydellisesti tätä. Mutta oikeastaan niin kuin näillä ongelmilla halusin teidät saatella tähän
tilanteeseen tarttumaan ja kuulemaan herkällä korvalla, mitä meillä on nyt tänään sanottavana. Kiitos erittäin paljon järjestäjille. Tämä on tosi tärkeää miettiä näitä yhdessä, näitä kysymyksiä, ja saada työmarkkinoiden tasapaino kuntoon. Kiitoksia. Kiitoksia Elina ajankohtaisesta katsauksesta. Ennen kuin siirrytään ohjelmassa eteenpäin, haluaisimme vielä muistuttaa somettamaan tapahtumastamme, jotta voimme viedä yhdessä tätä työelämän ilosanomaa eteenpäin. Eli käytäthän siis tunnistetta hashtag houkutteleva työelämä. Seuraavaksi pyytäisin lavalle tulevaisuuden työmarkkinat ja parempi työelämähankkeiden projektipäälliköt. He tulevat esittelemään näitä meidän hankkeita tarkemmin. Ensimmäiseksi kuulemme Juha Matikaisen esittelyn tulevaisuuden työmarkkinahankkeesta, jonka jälkeen Henna Kymäläinen jatkaa parempi työelämähankkeella. Mutta Juha, stage is yours. Kiitoksia kovasti ja oikein hyvää huomenta omasta puolesta paikalla olijoille ja sieltä verkon takaa tilaisuutta seuraavalle. Tosiaan Matikaisen Juha olen ja Uudenmaan ELY-keskuksesta ja olen tässä tulevaisuuden työmarkkinat-hankkeessa niin projektipäällikkönä toimin. Ja niin kuin Elina tuossa totesikin, niin kyseessä on varmastikin, jos miettii tätä meidän kohtaantoa ja kohtaantoteemaa, kohtaanto-ongelmaa, niin aika kiinnostava, monia tahoja kiinnostava aihe ihan pelkästään siksi, koska se koskettaa niin monia. Meillä on tällä hetkellä työmarkkinoilla, kuten Elina totesi, hyvin paljon työnhakijoita ja samaan aikaan meillä on hyvin paljon tarjolla olevia työpaikkoja. Tulevaisuuden työmarkkinat koordinaatiohanke keskittyy nimensä mukaisesti kohtaanto-ongelmaan. Ja kohtaanto-ongelmasta kun miettii, niin se ei ole juurikaan yhdellä termillä tai sanalla selitettävissä oleva asia. Se on hyvin, hyvin kompleksinen, laaja kokonaisuus, jossa näyttäytyy hyvinkin konkreettisella tavalla se, että melkein voisi sanoa, että jokaisen yksilön kohdalla, joka omaa ammattitaitoaan ja työtään tarjoaa työmarkkinoilla, niin ne lähtökohdat ja haasteet, miksi se tarjottu osaaminen ei tarjottua työtä kohtaan, niin on erityyppinen. Toki me voidaan valtakunnallisella tasolla löytää sieltä näitä yhteneväisyyksiä, joita tässäkin tullaan käsittelemään, mutta että hyvin pitkälle aina on kysymys kuitenkin yksilön haasteista ja samalla myös yksittäisen työnantajan haasteista löytää sopiva työntekijä. Eli nyt jos me ajatellaan tätä päivää, niin kehittämistyötä on tehty paljon, mutta että edelleenkin, niin kuin tuossa Elina totesi, ollaan sen äärellä, että paljon on työtä tehtävä ja paljon on työtä tehtävissäkin, ennen kuin me saadaan jollain tapaa nyt tämän tulevan hallituskauden ja näiden hankkeiden, tämän hankkeen toiminta-aikana, niin edesautettua tätä kohtaanto-ongelman ratkaisemista. Ja näitä ongelmia tosiaan on aika laajasti sekä toimialoittain että alueittain. Meillä on hyvin paljon alueellista diversiteettiä tässä. Meiltä löytyy alueilta, joissa joidenkin toimialojen kohdalla ei esiinny kohtaantohaasteita, ja sitten meillä on alueita, joissa juuri samaisella toimialalla on kohtaantohaasteita. Meillä ei oikein tässä kohtaantotiedon hyödyntämisessä ole ollut vakiintunutta mallia eikä yhteisiä käytäntöjä. Onneksi tällä hetkellä tähän on pureuduttu useankin eri toimijan toimesta. Meillä on tällä hetkellä käynnissä tiedolla johtamisen kokonaisuuksia TEPA-valmisteluun liittyen sekä ministeriössä että sitten KEHA-keskuksessa ja valtakunnallisesti tätä sitten myöskin pyritään ratkaisemaan tässä meidän hankkeessa. Tiedolla johtamisen kehittämisessä siellä on paljon potentiaalia. Elinan näyttämä tiekartta on aivan valtavan hyvä työväline ja pohja tälle työlle. Yksi sellainen iso ongelma, mitä meillä tässä kohtaanto-ongelmassa on tuo alueellisten hanketoimijoiden toiminta. Meillä on hyvin siiloutunutta rakennerahastotoimintaa. Olen itse toiminut näissä hommissa yli 20 vuotta rakennerahastohankkeiden ympärillä, ja jos joku asia on käynyt selväksi, on se, että tällainen valtakunnallinen verkottuminen, hyvien käytänteiden levittäminen, tunnistaminen ja ennen kaikkea tallentaminen on
jos se nyt sanotaan huonolla tolalla, niin on siinä ainakin paljon parannettavaa. Tämä TEPA-uudistus muuttaa toimijakenttää, verkostoja, palvelukokonaisuutta. Se on meille iso haaste. Ja samaan aikaan oikeastaan tässä suuressa muutoksessakin niin työvälitys- ja elinkeinopalveluiden tunnettuussa ja yhteistyössä olisi edelleen kehitettävää. Tämä viesti yleensä tulee hyvin vahvasti esille tuolta yrityskentältä. Tämän meidän koordinaatiohankkeen tavoitteena on osaavan työvoiman saatavuuden turvaaminen ja ennen kaikkea tehokkaiden työvoiman ja yrityspalveluiden alulla ja työvoiman kysynnän ja tarjonnan kohtaantoa parantavien mallien ja palvelun kehittämistä. Lyhykäisyydessään sitten tästä toimijakentästä, missä me toimitaan. Tämä on aika moinen, eli toimijoita meillä on. Se ei ole siitä kiinni. Eli meillä on tässä niin kuin oikeastaan tällaisessa niin sanotusti, voisiko sanoa, täällä hallinnon puolella ministeriöt, KEHA-keskus, JOTPA, Kuntaliitto, erilaiset järjestöt. Ja sitten meillä on ihan tässä omassa organisaatiossa maakuntaliitot, sen lisäksi TE-toimistot, hyvinvointialueet, kehittämisyhtiöt, kunnalliset sellaiset, työllisyys- ja elinkeinopalvelut, koulutusorganisaatiot, oppilaitokset ja niin edelleen. Eli toimijakenttä on todella laaja ja yksi, mikä tällekin on merkille pantavaa, tämäkin on valitettavan siiloutunutta. Eli meillä on paljon hyviä ja loistavia toimenpidekokonaisuuksia, hyviä organisaatioita, mutta silloin kun mennään ylialueelliseen toimintaan, niin aika lailla se tieto ja ennen kaikkea hyvien käytänteiden toteuttaminen niin sanotusti katkeilee ja pätkii. Meidän hankkeesta hyvin lyhyesti tällainen tylsähkö infosivu, eli me toteutamme tätä hanketta tuonne joulukuun loppuun 27, eli tämän nykyisen juuri käynnistyneen ohjelmakauden loppuun. Toimintalinja on nelonen ja sieltä erityistavoite 4.1. Budjetti tällä varsinaisella hankkeella on vajaa 4 miljoonaa, jonka päälle sitten meillä on noin 10 miljoonaa varattuna rahoitusta alahankkeisiin. Henkilöstöstä sen verran, että meitä on 9 henkilöä tässä töissä tiedolla johtamisen asiantuntijana on Karhisen Joonas. Ja sitten meillä on 5 aluekoordinaattoria, jotka on jaoteltu Uudenmaan ulkopuolella sitten suuralueittain, eli Etelä-Suomessa tarkoittaa Kanta-Hämettä, Päijät-Hämettä, Kymenlaaksoa, Etelä-Karjala, Minna Ollikainen. Länsi-Suomessa tarkoittaa aika laajaa aluetta, ihan Keski-Pohjanmaalta, Keski-Pohjanmaa, Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Keski-Suomi, Pirkanmaa, Varsinais-Suomi ja Satakunta, Lammin Kati. Ja Itä-Suomessa aluekoordinaatiotyötä toteuttaa Railanmaan Kaisa, ja hänelle kuuluu Etelä-Savo, Pohjois-Savo ja sitten Pohjois-Karjala. Pohjois-Suomessa meillä on Pauliina Paija ja hänelle sitten kuuluu tämä loppu, eli Kainuu, Pohjois-Pohjanmaa ja Lappi. Projektisuunnittelijana meillä on Kupin Otto ja viestintäasiantuntijana Petteri Keränen. No mitä sitten hanke tekee? Tämä on vähän sellainen hankalastikin hahmotettava asia, eli että meillä on nyt aluekoordinaattorit varsinkin törmänneet useasti sellaisen kysymyksen, että mitä te teette? Mitä hyötyä teistä on? Mitä tekee koordinaatiohanke? Tämähän on vähän varmaan tyhjentävästi aika hankala vastata lyhyesti, koska että me emme juurikaan operatiivisessa mielessä tee itse mitään, vaan me edesautamme muita tekemään. Eli tämä on sellainen, ehkä meillä ei ole niin kuin tyypillisessä koordinaatiohankkeesta poikkeavasta, että tällaisessa normaalissa rakennerahastohankkeessa, jossa on hyvin tarkkaan määritelty jo hakemusvaiheessa indikaattorit, kuinka paljon työllistetään alle 25-vuotiaita, yli 25-vuotiaita naisia, miehiä, kuinka monta PK-yritystä, kuinka monta keskisuurta, kuinka monta suuryritystä hankkeeseen osallistutaan. Hyvin tarkkaan rajatut työpaketit, jossa jo kerrotaan, kuinka lähdetään kehittämään. Meillä ei juurikaan tällaisia ole. Eli meillä on tämä tiedolla johtamisen kokonaisuus. Tässä tiedolla johtamisen kokonaisuudessa luodaan malleja tiedon tuotantoon, käsittelyyn ja konkreettiseen hyödyntämiseen. Sitten me järjestetään valtakunnallista verkostotyötä ja koulutusta, ja meidän yksi keskeisimmistä tehtävistä on nimenomaan tuoda toimijat yhteen, yhteisen pöydän ääreen. Me pyritään kehittämään yksityisen ja julkisten toimijoiden kumppanuutta, verkostoyhteistyötä, ja tämä oli jo meillä kirjattuna ennen nykyisen hallitusohjelman julkistamisessa, jossa on nostettu aika näkyvästikin esille nyt tässä työllisyyden hoidon saralla
yksityisen ja julkisen puolen kumppanuus, ja tätä me ryhdymme tässä tekemään. Samaten me sitten tuemme alueiden valmistautumista TEPA-uudistukseen koskien kohtaantotiedon ja työkalujen hyödyntämistä, ja ennen kaikkea pyrimme hieman sitten siltaamaan tunnistettuja hyviä käytänteitä, mitä tässä on saatu aikojen saatossa aikaiseksi näille muodosteilla oleville työvoima-alueille, ja pyritään sitten myöskin niin kuin tukemaan sitten tarvittaessa, mikäli sieltä puolelta niin sanotusti halukkuutta löytyy, niin näiden hyvien käytänteiden levittämisessä ja juurruttamisessa. Samaten me pyritään tunnistamaan ja kehittämään alahankeaihioita tiedolla johtamisen alueellisen verkostotyön sekä hallitusohjelman kirjausten pohjalla. Näihin alahankkeisiin palaamme tässä päivän mittaan myöhemmin. Ja samaten me tulemme sitten, kun nämä alahankkeet pääsevät käynnistymään, niin tulemme aika vahvastikin tukemaan näiden hankkeiden toimintaa ja uusien toimintamallien pilotointia ja sitten myöskin tätä arviointityötä kehittää. Samaten meillä on aika isonakin tavoitteena tunnistaa parhaat käytännöt ja edistää niiden levittämistä ja juurruttamista nykyisten että tulevien työllisyysviranomaisten käyttöön. Ja tämä on minulle henkilökohtaisesti sellainen, sanotaanko, pidemmän ajan sydämen asia ollut. Eli niin kuin sanoin, niin pitkään olen toiminut näissä rakennerahastohankkeissa, ja yksi sellainen, mikä meiltä on uupunut valtakunnallisesti, on se, että meillä ei ole näissä hankkeissa kehitettyjen hyvien käytänteiden osalta ollut juurikaan tällaista koordinoitua tallentamistoimintaa, mistä olisi niin kuin uusien hankkeiden hakuvaiheessa mahdollista tarkistaa, onko tällaista kokonaisuutta kehitetty jossakin, kuinka se on toiminut, minkälaisia kokemuksia siitä on saatu, tai että onko levittämisen ja juurruttamisen osalta ollut onnistumisia, ja jos on, niin minkälaisia. Eli että kun meillä alueella organisaatiot miettivät työllisyyden hoidon parissa uusia hankeaihioita, ideoita, kehittämis, tällaisia ituja, niin siinä aika lailla ollaan sitten niin kuin menneisyyden suhteen sokkona. Ja meillä nyt on ajatuksena vähän tätä koordinoidusti sitten lähteä viemään eteenpäin, että josko tämän nykyisen rakennerahastokauden aikana niin niin saataisiin jonkin tyyppinen malli tai käytänne tai työkalu, tallentamisjärjestelmä oikeastaan rakennettua. Ja samaten me sitten edistetään verkostojen kautta julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin toimijoiden välistä tuntemusta ja nimenomaan tämmöisen hyvin aktiivisen verkostotyön kautta. Sitten meillä on nämä aluekoordinaattorit, jotka jalkautuvat tämän kohtaantotyön teeman osalta tuolla maakunnassa hyvin konkreettisella tavalla. Eli aluekoordinaattorit ovat linkki alueiden ja koordinaatiohankkeen valtakunnallisen työn välissä. Ja he vastaavat niin kuin tavallaan tästä aluetyöskentelyn kokonaisuudesta omalla alueellaan. Ja koordinaattorit tekevät yhteistyötä sidosryhmien alueiden ja muiden hankkeiden kanssa, maakuntaliittojen, ELY-keskusten ja niin edelleen kanssa. Ja aktivoi sitouttaa kuntatoimijoita alueelliseen, ylialueelliseen, valtakunnalliseen kohtaantotyöhön. Ja myöskin sitten ohjaa ja tukee näitä omien vastuualueensa alahankkeita osallistumalla muun muassa ohjausryhmätyöskentelyyn. Ja varmastikin yksi sellainen tärkein on, että tukee hankkeissa syntyvien toimintamallien palveluiden ja tuotteiden hyvien käytäntöiden levittämisessä ja tulosten juurruttamisessa. Ja toki sitten, niin kuin sanoin, niin aluekoordinaattoreiden kautta niin alueella toimiville työllisyyden hoidon rakennerahastohankkeille, muille hankkeille ja ennen kaikkea näille alahankkeille sitten tämä valtakunnallisen hankkeen kokonaistuki muun muassa viestinnän ja verkostoitumisen ja tämän yleisen kehittämistyön kannalta. Sitten meillä on viimeisenä tämä tiedolla johtamisen kokonaisuus, josta Karhisen Joonas tarkemmin kertoo iltapäivällä. Tämä on hyvin tärkeä kokonaisuus ja meillä suunnitellaan ja kehitetään tätä toimijakentässä koko oikeastaan tämän meidän hankkeen toiminta-ajan kautta ja ajan. Tässä hyvin lyhykäisyydessään, tämä oli aika yritetty tiivistää 12 minuuttiin kohtuullisen laaja, pitkäkestoinen ja melkoisen kompleksisen haasteen parissa työskentelevän hankkeen ydinjutut, mutta toivottavasti jollain tapaa saitte selvää. Kiitoksia kaikille. Kiitos Juha. Mie en oikeastaan tiedä, että mitä mie nyt sanoisin. Esitys oli hyvin kattava 12 minuuttiin. Terve kaikille. Olen Kymäläisen Henna ja toimin projektipäällikkönä Parempi työelämä-hankkeessa.
Ja niin tuossa istuin ja Juhaa kuuntelin ja mietin, että kuinka paljon meillä on sitä yhteistäkin työtä. Ja joitakin asioita nyt nousee sellaisia, mistä minä teille kerron. Ja ehkä joihinkin Juhan kysymyksiin pääsen jopa tässä sitten vastaamaan. Mutta tosiaan, 3-vuotinen ESR Plus-hanke, valtakunnallista toimintaa, parempi työelämä. Ja kuten nimikin kertoo, niin me ollaan työelämän kehittämisen hanke. Ja tuossa nostettiin esiin hyvin vahvasti tämä valtakunnallisten hankkeiden merkitys, mikä on Suomessa tosi laaja, ja he onkin meidän hankkeen pääasiallinen kohderyhmä. Eli juuri niin kuin Juha sanoi, niin koordinaatiohankkeessa me emme ikävä kyllä pääse sinne työpaikoille tekemään sitä konkreettista työtä, mutta me olemme se taho, joka auttaa niitä valtakunnallisia hankkeita ja myös alueellisia hankkeita tekemään sitä työtä siellä työpaikoilla. Koordinoidaan suomalaista työelämän kehittämistä luomalla niitä synergiaetuja. Hankekentän pirstaloituminen, siiloutuminen oli asioita, mitä Juha tuossa nosti esiin. Ja nämä on niitä haasteita, mitä me koetaan oikeastaan varmasti jokaisella toimintalinjalla ESR Plus-työn parissa. Ja tässä kohtaa on tärkeää korostaa sitä, että hankkeissa tehdään loistavaa työtä. Kyse ei ole siitä, etteikö meidän hankkeilla tai hanketoimijoilla olisi hyviä ideoita, eivätkö he tekisi sitä työtä, niin ESR Plus-rahoituksen merkitys varmasti nyt tulee vielä korostumaan, koska me voidaan tällä rahoituksella nimenomaan tehdä sitä kehittämistyötä. Me tarjotaan infoa tiedolla johtamiseen, tuetaan hankkeita viestinnässä, tuetaan hankkehausta kiinnostuneita organisaatioita jo siinä vaiheessa, kun he lähtee sitä hanketta pohtimaan. Ja sen lisäksi tämä hyvien käytänteiden levittäminen on myös meille aivan äärimmäisen tärkeä toimenpide. Ja sen takia onkin mukava päästä kuulemaan noita Juhan ajatuksia kertomaan, että meillä on lähdetty jo parempi työelämä -hankkeessa tätä edistämään. Ja itsekin olen aikaisemmin toiminut siellä hankemaailmassa alueellisella tasolla ja tunnistan täysin myös hankehakijana sen ongelman, kun sulla on se loistava idea ja lähdet pohtimaan, että onko tätä työtä tehty Suomessa ja missä mittakaavassa. Ja rakennerahastoviestiöiden kanssa ollaan jo keskusteltu siitä, että mikä olisi se toimintamalli, että me saataisiin luotua sellainen tietopankki, mistä jokainen tulevaisuuden hanketoimija voisi hyötyä. Ja sitä kautta saataisiin sitten esimerkiksi niitä toimivia käytänteitä tulevaisuudessa jalostettua, ei välttämättä uusiksi, mutta kehittyneemmäksi hankeaiheiksi. Hankkeiden vaikuttavuuden arviointimalli on sitten, jos Juhan niin kuin lempilapsi siellä oli tämä hyvien käytänteiden levittäminen, niin minulle se on hankkeiden vaikuttavuus. Eli meidän hankkeessa tullaan luomaan työelämän kehittämisen valtakunnallisille hankkeille sellainen arviointimalli, joka keskittyy vaikuttavuuden arviointiin. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää työtä sen vuoksi, että meillä Suomessa hanketoiminta on hyvin organisoitunutta, se on hyvin tehokasta. Meillä ei ole sellaisia ongelmia, etteikö hankkeita toteutettaisi niin kuin ne on hankesuunnitelmassa suunniteltu toteutettavan, vaan ongelma on sitten nimenomaan se, että kun se hanke päättyy, niin miten me pystytään mittaamaan toimenpiteiden suorittamisen lisäksi myös sitä toimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja tässä arviointimallin luomisessa tullaan hyödyntämään Lapin yliopistossa kehitettyä työelämän laadun indeksiä niin tällaisena työkaluna, että saadaan sitä vaikuttavuutta arvioitua. Ja tätä kautta sitten myös tehtyä sellaista konkreettista suunnitelmaa siihen esimerkiksi, että millaiset toimenpiteet soveltuvat millaisille aloille. No, sitten tietenkin ne hankkeen päätiedot. Eli päätoteuttajana parempi työelämä -hankkeessa on Lapin ELY-keskus ja meillä on 5-henkinen tiimi, toimintalinja työllistävä, osaava ja osallistava Suomi, niin sieltä mekin toimitaan, mutta tuolta erityistavoitteesta 4.2 uutta osaamista työelämään. Meitä on hankkeessa 5 henkeä, minä toimin projektipäällikkönä, meillä on hybriditiimi, työskennellään eri puolilta Suomea käsin. Ja meidän hankekoordinaattorit on sitten substanssin perusteella vähän jaoteltuja. Eli Lintusen Tiina vastaa meillä verkostotyöstä ja fasilitoinnista sekä koulutuksista. Sallan Kirsi toimii siellä arvioinnin ja hankehallinnon puolella. Lindströmin Tiina vastaa tapahtumista ja sisällöntuotannosta. Esimerkiksi meidän tiimin puolesta voin sanoa, että yksi suurimmista
onnistumisista varmasti, niin on tämä tapahtuma nyt tässä hankkeen alkuaikoina, missä Tiina on ollut pitkälti vastuussa. Ja sen lisäksi tietenkin sitten viestinnässä ja markkinoinnissa Jussila Rauno, jolle voidaan antaa sitten isosti kiitosta siitä, että meitä on täällä paikalla ja linjojen päässä näin mukavasti porukkaa. No sitten aina kun mietitään, että meillä on hanke, niin tietenkin nousee se kysymys, että mitä hankkeessa tehdään ja minkä ongelman hanke ratkaisee. Minä en oikeastaan lähde tätä nyt käymään sen tarkemmin läpi, koska me ollaan kahdessa edellisessä puheenvuorossa jo kuultu, että mikä meillä tällä hetkellä Suomessa on se tilanne. Meillä on osaajapula, meidän tulisi pystyä pidentämään työuria niin alusta, keskeltä kuin lopusta, ja meidän pitäisi pystyä satsaamaan sinne yritysten toimintatapojen muutokseen ja siihen henkilöstön osaamiseen. Mutta ehkä tässä hetkessä nyt sitten mieluummin haluan keskittyä siihen, että mikä on näiden koordinaatiohankkeiden merkitys. Eli meidän merkitys on nimenomaan se, että me voidaan edesauttaa sitä hallinnon alojen välistä systemaattista ja jatkuvaa yhteistyötä, välttää sitä päällekkäistä toimintaa ja tukea niitä valtakunnallisia hankkeita siinä työssä, mitä he tekevät. Ja äärimmäisen tärkeää myös meille koordinaatiohankkeena on se, että me toimitaan tavallaan ikkunana siinä työntekijöiden, työnantajien ja päättäjätahon välillä, eli tuodaan sitä tietoa sieltä työntekijätasolta tänne ylöspäin. Verkostotyön merkitys on aivan valtava. Tuossa jälleen kerran viittaan tähän Juhan loistavaan esitykseen, missä hän oli myös nostanut esiin näitä verkostoja, mitä on. Ja tuossa seuraavalla dialla niin vilautan teille sit meidän hankkeen kohderyhmiä. Ja verkostotyössä tällä hetkellä se suurin ongelma ehkä on se, että me ollaan niin hyviä siinä. Me ollaan hyviä verkostoitumaan, me ollaan hyviä löytämään niitä kumppaneita. Mutta osataanko me tällä hetkellä jokaiselle verkostolle kirkastaa se tavoite, miksi me ollaan koottu tällainen asiantuntijajoukko yhteen, mikä on tämän verkoston tavoite, mihin tämä tuottaa tietoa? Nämä on äärimmäisen tärkeitä kysymyksiä myös sen vuoksi, että me jaksetaan tulevaisuudessakin toimia verkostomaisesti. Että siitä verkostosta, jossa me ollaan mukana, on hyötyä meille itsellemme, mutta myös sille tavoitteelle, mihin se verkosto tähtää. Viestintä on aivan äärimmäisen iso osa meidän hanketta, eli tuodaan laajemmin valtakunnalliseen keskusteluun niitä työelämän kehittämisen eri teemoja, järjestetään sellaisia tilaisuuksia, missä me saadaan tuotua niitä toimijoita yhteen ja tuodaan sinne tulevaisuuden hanketoimijoillekin sitä infoa, jotta pystytään tarttumaan näihin mahdollisuuksiin, mitä ESR+-rahoitus nyt tällä hetkellä meille tarjoaa. No, olenko kohderyhmää? Tässä on menty ravia viimeiset 17 vuotta, pitäisi vähän alkaa miettiä. Meillä on, kuten täältä meidän visuaalisesta ilmeestä huomaatte, niin olemme nostaneet suomalaisen työelämän työhevosia, työmuurahaisia, työmyyriä esille. Ja näillä meillä on tarkoitus nimenomaan tuoda sitä viestiä ihmisille näistä työelämän tämän hetken kuumimmista perunoista. Tämän kohderyhmät dian halusin nostaa tähän esiin siinä mielessä, että näette kuinka iso se kohderyhmä on. Kehittämishankkeen varsinainen kohderyhmä on ne valtakunnallisesta ohjelmasta rahoitetut hankkeet. Valtakunnalliset hankkeet. Mutta se, että mikä se meidän kohderyhmä on, ei sitä voida tyhjentävästi määritellä. Me toimitaan koko tämä hankeaika tiiviisti yhteistyössä niin alueiden eri organisaatioiden kanssa, alueellisten hankkeiden, valtakunnallisten hankkeiden. Meillä on useampia strategisia koordinaatiohankkeita tällä hetkellä, ja meillä on niin kuin mahdollisuus tehdä vaikuttavaa työtä. Ja se tärkein työkalu onkin se, että me löydetään jokaiselle verkostolle ja kohderyhmälle se tavoite, että minkälaista työtä me lähdetään yhdessä viemään eteenpäin. Esimerkiksi tässä tilaisuudessa niin heti mieleeni nousi se, että tulevaisuuden työmarkkinat-hanke niin on varmasti meidän kumppani, kun lähdetään pohtimaan tätä hyvien käytänteiden levittämistä. Ja me mielellään myös otetaan mukaan meidän toimintaan. Meidän kotisivuilta pääsette tutustumaan, että millaisia verkostoja meillä on. Sinne tulee aina ilmoituksia siitä, että minkälaisia tapahtumia meillä on. Niin suosittelen kyllä lämpimästi seuraamaan niitä. No, tähän on sitten lyhyesti niin vielä nostettu nämä hankkeen tavoitteet. Ja kuten täältä huomataan, niin paljon on sitä yhteistä toimintaa muiden koordinaatiohankkeiden kanssa.
eli kansallisen työelämän kehittämistoiminnan koordinointi ja rytmittäminen, jotta voidaan välttää sitä päällekkäistä työtä ja löytää niitä synergiaetuja. Me tuetaan niitä valtakunnallisia alueellisia hankkeita jo siitä hetkestä lähtien, kun se hankeidea siellä organisaatiossa nousee esiin, siihen hakuvaiheeseen, toteuttamisvaiheeseen, ja erityisesti kiinnitetään nyt huomiota siihen viestintään. Ja tämä meillä Suomessa on sellainen asia, että on mukava nähdä, kuinka hanketoiminnassa on nyt viime vuosina siihen panostettu, mutta me ollaan ehkä vähän kansakuntamme edustajia siinä, että me ei osata tai uskalleta nostaa esiin niitä onnistumisia, eli niitä hyviä käytänteitä ja toimintamalleja, joita meidän pitäisi pystyä amerikkalaiseen tapaan rummuttamaan toreilla ja turuilla ja kertomaan kaikille. Ja tämän takia me tarvitaan tietenkin se tietopankki, mutta me tarvitaan myös tänne hanketoimijoiden keskuuteen se asenne, että kun me onnistutaan, niin siitä laajasti kerrotaan. Ja tällä tavalla me voidaan saada siitä ESR Plus-rahoituksesta paras mahdollinen hyöty ja myös auttaa niitä muita organisaatioita ja yrityksiä. Kehitämme työelämää, työhyvinvointia ja tuottavuutta, sillä vahvalla hanketoimijoiden ja työelämätoimijoiden kanssa tehtävällä yhteistyöllä. Ja tehdään näkyväksi ja kuuluvaksi tätä suomalaista työelämää. Ja tässä haluan aina nostaa esiin sen, että me tehdään se positiivisuuden kautta. Meillä on työelämässä paljon kehitettävää, mutta kun me seurataan tätä nykyistä kuvaa, minkä media, sosiaalinen media, me itsekin annetaan työelämästä, niin me usein keskitytään niihin asioihin, jotka vaatii sitä kehittämistä. Ja tämä lähtee ihan sieltä tuulikaappi-ilmiöstä, että miten vanhemmat kertoo siitä omasta työpäivästään, kun tulevat kotiin, mikä kuva me luodaan suomalaisesta työelämästä. Me voidaan kertoa siitä, missä me ollaan onnistuttu, tai me voidaan kertoa siitä, mikä me koetaan, että vaatii vielä kehittämistä. Tämä on pitkälti asennekysymys siellä viestinnässä. Ja ohjelmakaudella meillä on tosiaan 27,7 miljoonaa euroa varattu rahaa näihin alahankkeisiin. Ensimmäinen haku meillä on ollut tuossa viime keväänä ja toista hakua tällä hetkellä valmistellaan, niin nyt kyllä suosittelen kaikkia toimijoita niin kiinnittämään huomiota sekä rakennerahaston että meidän viestintäkanaviin, koska nyt on mahdollisuus tehdä hyvin vaikuttavaa ja valtakunnallista työtä Suomessa tällä rahoituksella. Ja meihin saa olla hyvin matalalla kynnyksellä yhteydessä, koska me ollaan nyt tässä teitä varten. Ja tosiaan niin duunataan yhdessä parempi arki. Ja meidän verkostoon pääsee tuolta verkkosivujen kautta mukaan. Instagramin ja LinkedInin kautta saa ajankohtaisemmat tiedot tästä hankkeesta. Ja vielä kerran korostan sitä, että yhteydessä saa olla. Kiitoksia kaikille ja ihanaa, että olette tulleet tänne viettämään tätä päivää niin täällä paikan päällä kuin sitten etänäkin meidän hankkeiden kanssa. Kiitos. Joo, kiitoksia tosi paljon Hennalle ja Juhalle. Tässä tulikin valtaisa tietopankki ja varmasti kysymyksiä tuli mieleen, mutta kysellään niitä sitten iltapäivällä, kun on se oma hankkeiden iltapäivät sitten tulossa. Mutta me mennään nyt seuraavaksi ohjelmassa eteenpäin ja me päästään nyt kuulemaan, miten tehokkuutta ja inhimillisyyttä voidaan yhdistää työelämässä, kun työ- ja organisaatiopsykologi Jaakko Sahimaa tulee kertomaan meille ihmisen kokoisesta työelämästä. Jaakko on tunnettu työelämän tutkija monelta eri saralta ja hän on myös kirjailija. Anteeksi. Hänen missionaan on tehdä suomalaisesta työelämästä entistä mielekkäämpää, merkityksellisempää ja inhimillisesti tehokkaampaa. Sahimaa on myös yksi uunituoreen kirjan kirjoittajista, Inhimillinen tehokkuus ja jännitteet hyötykäyttöön. Tervetuloa, Jaakko. Mukava näiden alkupuheenvuorojen jälkeen päästä lavalle puhumaan inhimillisestä tehokkuudesta, inhimillisesti tehokkaasta työelämästä, kysymyksestä, että miten me rakennetaan suomalaisesta työelämästä yhdessä inhimillisesti tehokasta, inhimillisesti kestävää. Näiden isojen hankeesittelyjen jälkeen mun näkökulma on ehkä pienen ihmisen kokoinen. Näkökulma, jota ehkä psykologina on luontevaakin ottaa työelämäteemoihin liittyen. Mitä meidän pitäisi ymmärtää ihmisestä, yksilöistä,
työntekijöistä. Miten me otetaan huomioon semmoisia perusinhimillisiä tarpeita ja tekijöitä, jos me halutaan tehdä työelämästä entistä houkuttelevampaa, entistä parempaa, jos me halutaan, että ne tekijät ja työt kohtaa. Mä veikkaan, että seuraavan noin 27 minuutin aikana mä en tule koko pajatsoa tyhjentämään, eli älkää huoliko, teillekin riittää vielä töitä tämän jälkeen. Mutta lähdetään liikkeelle. Mä tuun aika pitkälti tuolta pimeältä puolelta, eli yksityiseltä sektorilta. Teen yrittäjänä töitä ja sen lisäksi on terveystalolla tämmöisessä organisaatiopsykologian liiketoimintaa tiimissä mukana. Mulle itselleni semmoinen houkutteleva hyvä työelämä rakentuu siitä, että työelämässä pystyy omaa osaamistaan hyödyntämään hyvin laaja-alaisesti. Mä teen tutkimustyötä väitöskirjan puitteissa, teen erilaista valmennuskonsultointityötä ja sitten pyrin myös erilaista tämmöistä työelämän julkista vaikuttamista kautta mediatyötä tekemään. Semmoinen oma henkilökohtainen missio työelämää koskien on tosiaan se, että miten me voidaan tehdä työelämästä entistä mielekkäämpää, motivoivampaa, merkityksellisempää. Se tarkoittaa myös sitä, että miten me voidaan työelämässä varmistaa, että se on samanaikaisesti tehokasta ja toisaalta hyvinvointia ja terveyttä tukevaa. Me ei voida valita näistä vaan toista. Siitä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan inhimillisestä tehokkuudesta, inhimillisestä kestävyydestä työelämää koskien. Mä sanoin, että näkökulma mulla on pienen ihmisen näkökulma. Ja ehkä aika tämmöinen kokemuspohjainenkin lähtökohta näiden teemojen kehittämiseen. Vuonna 2021 mä olin mukana Duunitori-nimisen organisaation kanssa toteuttamassa tämmöistä koeaika-nimistä tutkimushanketta tai tutkimusmatkaa, jossa 12 kuukauden aikana meikäläinen työpsykologina kiersi 12 eri organisaatiossa 12 eri toimialalla tutustumassa 12 erilaiseen työhön, nähden erilaisten työtehtävien toimialojen realiteetteja, jutellen, keskustellen, haastatellen satoja tavallisia suomalaisia työntekijöitä. Tätä tutkimusmatkaa ajatellen mulla oli oikeastaan kolme tai muutama keskeinen tutkimuskysymys. Yksi on se, että mikä yksilölle tekee omasta työstä mielekästä, merkityksellistä ja motivoivaa. Miten me voidaan rakentaa työelämää semmoiseen suuntaan, että se on kestävää ja tarjoaa merkityksellistä työtä ihmisille. Ja sitten kolmas kysymys liittyi siihen, että miten yksilöt löytää omaa paikkaansa työelämässä. Tällä hetkellä mä kirjoitan tuon projektin pohjalta kirjaa, joka keskittyy nimenomaan ihmisten tämmöisen ammatillisen itsetuntemuksen syventämiseen. Jos me ajatellaan kohtaantokysymyksiä tai oman paikan löytämistä työmarkkinoilla ja työelämässä, niin yksi ihan keskeinen kysymys ja tarkastelukohta on se, että miten hyvin yksilö tuntee itsensä. Tietää ne omat tarpeensa, toiveensa työelämää ajatellen. Ja sitten toisaalta se toinen puoli on se, että miten hyvin organisaatiot tietää ne omat osaamistarpeensa, ehkä osaa sanottaa semmoiset strategiset kyvykkyystarpeensa ja vajeensa, ja miten näitä näkökulmia pystytään olla yhdistämässä ja mätsäämässä. Toki pelkällä ammatillisella itsetuntemuksella me ei ratkaista suomalaisen työmarkkinan ongelmia, se on selvää. Mutta ehkä yksilön näkökulmasta, yksilöiden taitojen, osaamisten kannalta ja sen kannalta, että ihminen löytää oman paikkansa työelämässä, niin on hirveän tärkeä se kysymys, että miten me autetaan yksilöitä sen oman ammatillisen itsetuntemuksen ja sitä kautta myös erilaisten työn hakutaitojen ja laajemmin työelämätaitojen kehittämisessä. Mä itse uskon, että tässä meillä on hirveän paljon kehitettävää, meillä on hirveän paljon tehtävää lähtien jo
koululaitokselta, toisen asteen opiskelijoista, työttömien parissa, työelämän eri uravaiheissa, etenkin erilaisissa työuran nivelvaiheissa nämä kysymykset herää, että mitäs mä oikeastaan seuraavaksi työuralla tekisinkään, mitä mä oikeastaan osaan, mitä semmoista ammatillista pääomaa mulle on sen selkäreppuun kertynyt, jota mä pystyisin työurallani seuraavaksi olla hyödyntämässä. No, tämän tulevan kirjan lisäksi on tullut näihin teemoihin, joita mainittiin tuossa jo, niin aikaisemminkin perehdyttyä tähän työn merkityksellisyysteemaan. Ja sitten viimeisimpänä, tuossa noin kuukausi sitten me julkaistiin tämmöinen kirja Inhimillinen tehokkuus, jännitteet hyötykäyttöön, joka tietyllä tavalla käsittelee sitä tarvetta samanaikaisesti työelämässä ottaa huomioon erilaiset tuotannolliset taloudelliset tekijät ja sitten myös ne inhimilliset tarpeet. Mä uskallan väittää, että meidän työelämä on täynnä erilaisia paradokseja ja jännitteitä, joista yksi on ihan ilmeinen. Samaan aikaan kansantaloudellisesti meidän pitäisi varmistaa, että ihmiset pysyy työelämässä kiinni mahdollisimman pitkään, mahdollisimman tehokkaina, mahdollisimman tuottavina. Ja sitten jos me katsotaan realiteetteja ehkä tämän kansanterveydellisestä näkökulmasta, niin näyttää siltä, että valitettavasti ihmiset lakoaa ja lahoaa työelämän paineiden alla entistä useammin ja entistä aikaisemmin, muun muassa erilaisista henkiseen hyvinvointiin liittyvistä syistä. Ja jollain tavalla tämä paradoksi ja haaste meidän on pystyttävä ratkaisemaan. Mitä ne on ne keinot? Mitä ne on ne käytännön toimenpiteet, joilla me se tehdään? Tyhjentäviä vastauksia ei ehkä meikäläisillä ole, mutta tämä on semmoinen paradoksi ja jännite, joka on varmasti jokainen meistä tunnistaa ja tietää, että jotain meidän tälle tilanteelle pitää tehdä. Tietyllä tavalla mä itse tykkään jaotella ja jäsentää, että meidän pitää pyrkiä varmistamaan, että ihmiset työelämässä pysyy sekä työkykyisinä että työhaluisina. Jos me raavitaan kaikki tehot ihmisten selkänahasta, katsotaan pelkkää sitä tehokkuusaspektia, niin enemmän tai vähemmän se näkyy sitten siinä ihmisten työkyvyssä, mutta myös työhalussa. Miten ihmiset haluaa linkittyä, sitoutua työhön ja työpaikkaan, työelämään. Miten me siis voidaan rakentaa semmoista työelämää, jossa me otetaan huomioon pitkäjänteisesti kestävällä tavalla sekä ihmisten työkykyyn että työhalu. Meillä on pieni riski siihen, että työelämä on rakentumassa tämmöiseksi ihmisten kertakäyttökulttuuriksi. Jos se työntekemisen tahti on niin kova, että ihmiset uupuu, me otetaan kaikki tehot irti lyhyellä aikajänteellä, sitten heitetään uupuneet ulos ja otetaan seuraava satsi ihmisiä tilalle. Tämä ei ole vastuullista, tämä ei ole kestävää ja tämä ei voi olla se realiteetti, jolla me työelämää pyöritetään. Näin psykologina on ehkä oikeutettu pysähdyttämään meitä myös vähän syvällisten, diippiempienkin kysymysten äärelle. Yksi keskeinen vaikutin ja tärkeä kysymys tässä kaiken taustalla on se, että minkälaista tehokkuuskäsitystä, minkälaista ihmiskäsitystä me viljellään ja vaalitaan työelämässä. Perinteisestihän tämmöinen työelämän ihmiskäsitys on ollut hyvin tämmöinen teknis-rationaalinen, mekanistinen näkökulma. Jos me ajatellaan työtä vaan tämmöisenä vaihdantana, niin työnantajalla on tarve saada asia X tehtyä. Hän etsii siihen työvoiman, jonkun sopivan tekijän, ja tietyillä ehdoilla työntekijä on valmis tekemään sen työsuoritteen. Tämmöisessä ihmiskäsityksessä, tämmöisessä ajattelumallissa johtamisen rooli
sehän muodostuu erityisesti valvontarooliksi. Valvotaan ja varmistetaan, että tämä vaihdanta on reilua. Että tämä työvoima tekee sen suoritteen niillä ehdoilla, joita on niin kuin sovittu. Jos me katsotaan ehkä vähän modernimpaa tapaa tarkastella ihmistä, niin me ymmärretään ihminen tämmöisenä sisäsyntyisesti motivoituvana olentona, joka lähtökohtaisesti haluaa suoriutua omassa toimessaan, tehtävissään, työssään hyvin, jolloin johtamisen rooli myöskin muodostuu erilaiseksi. Se ei ole valvomisen rooli, vaan kyse on siitä, että miten me johtamisella mahdollistetaan se, että ihmiset voi omaa työtään tehdä ja suorittaa mahdollisimman hyvin. Puhutaan muun muassa tämmöisestä kolmesta psykologisesta perustarpeesta, joita meidän olisi syytä ottaa huomioon, kun me työelämää halutaan kehittää paremmaksi, kun me halutaan ihmisiä kiinnittää työelämään. Ajatuksena on se, että me ei nähdä työvoimaa, työttömiä ihmisiä ylipäänsä pelkästään toiminnan ja kehittämisen kohteina, vaan aktiivisina toimijoina itsenään. Ja huomioidaan tämmöiset psykologiset perustarpeet, tarve autonomiaan, vaikuttamisen mahdollisuuksiin. Toisaalta tarve kyvykkyyteen, osaamiseen, osaamisen kehittämiseen, osaamisen näyttämiseen. Ja toisaalta sit myös tämmöinen yhteenkuuluvuuden, liittymisen tarve. Miten me esimerkiksi näitä psykologisia perustarpeita huomioidaan, kun me pohditaan sitä, että miten me saadaan joku työtön tai syrjäytynyt takaisin kiinnittymään yhteiskuntaan? Miten me huomioidaan näitä tarpeita työuran eri vaiheissa ihmisillä, niin siellä työyhteisöjen sisällä kuin sitten laajemminkin? Muutama tarina ja näkökulma tähän tehokkuuskäsitykseen, ihmiskäsitykseen liittyen. Eurostar-juna yhdistää kaksi eurooppalaista isoa metropolia, Lontoon ja Pariisin. Kun tätä Eurostar-junaa rakennettiin ja suunniteltiin, niin insinöörit, suunnittelijat pohtivat, että jos me jätettäisiin näistä junasta vessat pois, niin me saataisiin kymmeniä lisäpaikkoja tähän junaan. Tämä junamatka kestää vain 1,5 tuntia. Kyllähän me nyt vessat voidaan jättää pois. No, jossain vaiheessa suunnitteluporukka tuli järkiinsä ja tajusi, että ehkä näillä matkustajilla, jotka tulee junaan, voi olla erilaisia inhimillisiä, fyysisiäkin tarpeita. Tämä suunnitelma haudattiin. Mutta jollain tavalla tämä absurdilta kuulostava tarina kuvastaa sitä näkemystä, miten me suhtaudutaan ihmisiin ja inhimillisiin tarpeisiin helposti tämmöisen tehokkuusajattelussa. Että ikään kuin tehokkuus on vaan sitä, että kone toimii moitteettomasti ilman häiriöitä, ja erilaiset inhimilliset tarpeet ja inhimilliset tekijät on vaan häiriötekijä tai hukkaa tuottava tekijä. Toki en tiedä, mikä tämän porukan ja linjoilla olevan porukan näkemys näihin on, mutta kyllä meillä perinteisesti tämmöisessä liikkeenjohdon ajatusmalleissa se inhimillisyyden aste ja rooli on hyvin, hyvin pieni. Muistan keskustelun muutaman viikon takaa, kun tämmöinen rakennusalan koulutukseen vaikuttanut taho oli ylpeä ja tyytyväinen siitä, että hei, tänne Raksa-alan koulutusohjelmaan ollaan saatu yksi luento, jossa käsitellään ihmisten johtamista. Ja tämä voi olla realiteetti monessakin johtamiskoulussa. Toinen näkökulma tämmöiseen inhimilliseen pääomaan, tehokkuusajatteluun, on keskustelu yrityksen talousjohtajan ja toimitusjohtajan välillä. Talousjohtaja on katsonut omia exceleitään hyvin kriittisesti ja tehnyt budjettia organisaatiolle ja tulee vähän huolestuneena toimitusjohtajan puheille ja toteaa, että kato kuinka paljon meille maksaa se, että me jatkuvasti koulutetaan meidän henkilöstöä.
Toimitusjohtaja on ajan tasalla ja toteaa suoraan tälle talousjohtajalle ja sanoo, että kuvittele, mitä se maksaa, jos me ei kouluteta. Mikä on se piilokustannus, mikä muodostuu siitä, kun ihmiset lähtee, ihmiset vaihtaa työpaikkaa, tai ehkä vielä enemmän piiloon jäävä kustannus siitä, että ihmiset jää ja organisaationa erilaisen osaamispääoman, inhimillisen pääoman osalta jäädään jälkijunaan. Ei pysytä enää ajan tasalla. Semmoista inhimillistä tehokkuutta me ei oikein saada aikaiseksi ruuvia kiristämällä. Me ei saada sitä samalla tavalla esiin kuin jostain tuotantolaitteista. Mielenkiintoista on se, että edelleen meidän johtamisjärjestelmät ja johtaminen perustuu toisaalta tämmöisten tuotantolaitosten johtamiseen, missä koneet on tehnyt suurimman osan työstä. Ja mielenkiintoista on, että aikana, jolloin tayloristiset johtamisnäkemykset muodostuivat, niin suuri osa työntekijöistä ja työvoimasta ei osannut lukea, jolloin työtä ositettiin hyvin pieniin palasiin, jotta se oli mahdollista tehdä. Ja sitten me edelleen meidän nykyisessä työelämässä pitkälti pohjataan tämmöiseen malliin. Toinen tausta nykyajan johtamiskäsityksillekin tai nykyajassa vielä vallitseville johtamiskäsityksille tulee sitten taas armeijamaailmasta ja mielenkiintoista on taas se, että siellähän johtaminen perustuu siihen, että miten me saadaan joukot tekemään jotain, mitä he ei todellakaan oikeasti haluaisi olla tekemässä. Taistelemaan, tappamaan jotain semmoista, mikä ei lähtökohtaisesti varmasti näitä ihmisiä sisäsyntyisesti kiinnosta. Ehkä meidän on syytä ravistella sekä niitä meidän johtamiskäsityksiä että niitä meidän niin kuin tehokkuuskäsityksiä työelämässä. Kun nykyajan tämmöisessä tietointensiivistyvässä työssä niin iso merkitys on nimenomaan sillä inhimillisellä pääomalla. Miten me voidaan johtaa sitä inhimillistä pääomaa, tietovarantoa, tietotyötä mahdollisimman tehokkaasti ja kestävästi. Jos tämmöistä johtamisen lyhyttä historiaa käy läpi, niin tietyllä tavalla tämmöisessä Reinventing Organizations-kirjassa Frederick Laloux nostaa esiin tämmöisen viiden johtamisvärin kautta semmoisen johtamisen lyhyen historian, jossa lähdetään tämmöisestä punaisesta susilaumajohtamisesta, jossa johtaminen perustuu siihen, että vahvin ottaa johtajan roolin ja käskyttää ylhäältä alaspäin tekemistä. Toinen johtamisen taso on tämmöinen meripihkaväri. Ehkä nimenomaan armeija, katolinen kirkko, tietyt organisaatiot, joissa on ollut hyvin selkeä organisaatiokaavio, hierarkia ja toistettavat prosessit. Kolmas vaihe ja väri on tämmöinen oranssi, joka kuvastaa ehkä tämmöistä pörssiyhtiöiden realiteettia. Kilpailu, tavoitteet, tulos on kaiken keskiössä. Neljäntenä värinä tässä kirjassa nostetaan esiin tämmöinen vihreä johtaminen, joka liittyy tämmöiseen tiettyyn ehkä heilahdukseen tämmöisestä tayloristisesta näkökulmasta, tämmöisestä ihmissuhdekoulukunnan johtamiseen. Korostetaan arvoja, korostetaan verkostoja, ollaan ikään kuin työyhteisönä tämmöinen perhemäinen yhteisö, ja korostuu semmoiset pehmeät asiat. Ja sitten viidentenä värinä tässä kirjassa nostetaan esiin tämmöinen teal väri, eli tuommoinen turkoosi, joka tietyllä tavalla nostaa peruselementteinä esiin tämmöisen itseohjautuvuuden, tämmöisen wholeness-ajatuksen, kokonaisvaltaisuuden, että ihminen voi tulla työhönsä kokonaisena omana itsenään. Ja sitten kolmantena tekijänä tietyllä tavalla tämmöinen merkityksellisyys, sen tiedostaminen, että mitä me organisaationa yhdessä ollaan tekemässä, mitä päämääriä ja tavoitteita ollaan edistämässä. Meidän omassa tutkimuksessa muutaman vuoden
niin kuin takaa, niin oli mielenkiintoista, että julkinen sektori oli yksi toimialoista, jossa merkityksellisyyden kokemustyössä erottautui muita korkeampana. Ehkä siinä on tietyllä tavalla löydettävissä se iso merkitys sille tekemiselle siitä, että ollaan suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa ylläpitämässä ja edistämässä. Tähän johtamiseen, paradoksaalisuuteen, jännitteisyyteen liittyen voin toki suositella muun muassa Alf Rehnin loistavaa kirjaa johtamisen paradokseista. Myös tuossa meidän kirjassamme Inhimillinen tehokkuus me nostetaan esiin sitä haastetta, mikä liittyy siihen, että johtaminen on jatkuvasti ikään kuin jännitteistä vastakkaistenkin tavoitteiden edistämistä. Samaan aikaan meidän pitää työelämässä nyt organisaatiotasolla, tiimitasolla ja sitten koko työelämää ajatellen varmistaa se tuloksellisuus, että me saadaan tavoitteet ja päämäärät saavutettua. Ja sitten samaan aikaan meidän pitäisi kumminkin huomioida ne inhimilliset tarpeet, olla sitä pehmeämpää ihmisjohtamista, henkilöjohtamista. Samaan aikaan meidän pitäisi pystyä luomaan työelämässä ja organisaatioissa semmoista pysyvyyttä, luoda prosesseja, jotka luo vakautta sinne yhteisöihin. Ja sitten samaan aikaan kumminkaan me ei voida jäädä laakereilleen lepäämään, vaan meidän pitää edistää muutosta, uudistumista, eteenpäin menemistä. Tiettyä ajattelun kypsyyttä on se, että me tiedostetaan ja tunnistetaan se, että työelämä on täynnä tämmöisiä jännitteitä ja paradokseja. Ihmismieli helposti operoi aika mustavalkoisesti, menee äärestä laitaan, haluaa, että asiat on yksinkertaisia. Ja se viisaus työelämän alkossakin on se, että miten löytää keinot operoida siellä jännitteisessä kentässä. Ristikkäisten, vastakkaistenkin tavoitteiden ja päämäärien keskellä. Yhtenä nostona, minkä haluan vielä näin psykologisesta mielestä, tai psykologisessa mielessä nostaa esiin haasteena tämän hetken työelämää ajatellen, on tämmöinen työn intensifikaatio. Ja tietyllä tavalla monienkin kansainvälistenkin tutkimusten pohjalta näyttää siltä, että tämä työelämän tahdin kiihtyminen ja työn intensifikaatio on yksi keskeisimpiä muutoksia ja keskeisimpiä haasteita tämän hetken työelämässä, joka meillä on ratkaistavana. Se toki pohjaa aika paljon siihen, että mitä teknologisestikin on viimeisen 30 vuoden aikana tapahtunut. Joku on joskus ehkä vähän karrikoiden sanonut näin, että 1800-luvulla ihminen, suomalainen ihminen keskimäärin elämänsä aikana käsitteli sen verran tietoa ja dataa, mikä on tuossa kädenkäänteessä sulla heti käsiteltävissä, kun sä menet Hesarin sivulle. Meidän kivikautinen käyttöliittymä aivot ei ole hirveän hyvin vielä sopeutunut niihin nykytyöelämän haasteisiin ja kognitiiviseen kuormaan. Ja jos me ajatellaan näitä kysymyksiä ihmisten pitämisestä mukana työelämässä, työelämän laadun parantamisessa, sen henkiseen hyvinvointiin liittyvien haasteiden ratkaisemisessa, niin näiden kaikkien osalta yksi keskeinen tarkastelu teema on tämä, miten me taklataan tämä työn intensifikaatio. Maailmalla, erityisesti IT-alalla, puhutaan jo jonkin verran tuolla agilimaailmassa tämmöistä sustainable pace-teemasta, kestävä tekemisen tahti, kestävä työtahti. Ja tämä on, vaikuttaisi siltä, että tämä on yksi tämmöisiä tulevaisuuden, lähitulevaisuudenkin teemoja, joiden merkitys tulee nousemaan ja joista tullaan puhumaan entistä enemmän. Toivottavasti myös suomalaistyöelämässä. Ehkä itsekin siihen seuraavan yhden kirjani kautta tulen laittamaan lusikkani soppaan. Mutta tietyllä tavalla
jos näitä hankkeitakin ajattelee, mitä tässä tänään on esillä, niin sekä sen työelämän laadun parantamisen kannalta, että sitten sen kannalta, että miten me saadaan ihmiset työelämään ja työelämässä pysymään, niin nämä hyvinvoinnilliset teemat on yksi, joka kannattaa pitää siellä keskiössä. Teillä on mielenkiintoisia hankkeita lähdössä liikkeelle, ja niissä varmasti toivottavasti aitoa vaikutusta, positiivista vaikutusta suomalaisen työelämän kehittämiseksi saadaan aikaiseksi. Myös itsellä on tämmöinen uusi tutkimusmatka lähdössä liikkeelle. Tuossa ensi vuoden aikana on tarkoitus toteuttaa tämmöinen inhimillisesti tehokas tutkimusmatka, jonka puitteissa on tarkoitus lähteä kartoittamaan nimenomaan tämmöisen inhimillisen tehokkuuden näkökulmasta keskeisiä haasteita, keskeisiä mahdollisia ratkaisuja 12 suomalaisen organisaation kanssa siitä, että miten me tehdään työelämästä inhimillisesti tehokasta ja kestävää. Ja kenties mukana tälläkin tutkimusmatkalla hankkeiden puitteissa tai muuten niin voi löytyä yhteistyön mahdollisuuksia näiden yhteisten tärkeiden teemojen ja agendojen edistämisessä. Mä oon kuullut semmoisen sanon, että parhaat puheenvuorot loppuu etuajassa. Mulle 1,5 minuuttia jäi aikaan. Mä kiitän tässä vaiheessa. Kiitos, että on saanut olla mukana. Hienoa. Kiitos Jaakko arvokkaista näkemyksistä ja puheenvuorosta. Tästä onkin erinomaista jatkaa kohti meidän paneelikeskustelua, johon seuraavaksi siirrymme. Paneelissa pureudutaan kysymykseen, mikä avuksi, kun työmarkkinat ja työelämä eivät kohtaa. Työikäisten päivästä kuluu paljon aikaa työelämässä, ja tottahan se on, että työelämän täytyy antaa myös tekijälleen jotain. Se, mitä se onkaan, on kuitenkin jokaisen henkilökohtainen asia. Työelämän laatu, tehokkuus ja tuottavuus sekä työn ja tekijän kohtaantohaasteena kietoutuvat yhteen näiden yksilöllisten merkitysten kanssa. Seuraavaksi pääsemmekin kuulemaan panelistien ajatuksia siitä, mikä voisi olla avuksi, jotta työmarkkinat ja työelämä kohtaisivat toisensa paremmin. Panelisteina tänään ovat Elina Pylkkänen, Raija Tapio, Anni Siltanen, Jani Nurmi ja Päivi Montgomery. Paneelin fasilitoi projektipäällikkö Henna Kymäläinen. Toivotetaan panelistit tervetulleeksi lavalle ja annetaan heille raikuvat aplodit. Kiitos Tiina ja Kaisa. Ja erityiskiitos tietenkin meidän panelisteille, että pääsitte tänään tulemaan mukaan keskustelemaan meidän kanssa työelämästä. Tänä aamuna me olemme kuulleet näkemyksiä inhimillisen työelämän tarjoamista mahdollisuuksista. Ja tosiaan nyt seuraavaksi lähdetään sitten yhdessä pohtimaan sitä, että miksi työmarkkinat ja työelämä eivät kohtaa vai kohtaavatko ne? Ja mitä me voisimme tälle asialle Suomessa tehdä? Mutta lähdetään tietenkin ensiksi liikenteeseen siitä, että pyydetään panelistit itse itsensä esittelemään ja kertomaan, että mistä suunnasta sinä tarkastelet tätä meidän päivän aihettamme. Lähdetäänkö oikeastaan liikkeelle ihan näin tästä jonosta, niin jos Elina siitä aloittelee. Voin aloitellakin. Joo, mä katselen tätä asiaa. Mä jo tuossa vähän esittäydyin, mä oon työ- ja elinkeinoministeriöstä. Kyllä mä katson tätä tilannetta Suomen talouden näkökulmasta, eli se, millä tavalla meidän talous ei tarvitsisi jarrua, vaan pystyisi kasvamaan sen, mikä meillä on potentiaali. Mä näen, että me ollaan uhrattu jo kasvua tässä, kun työvoima ja työpaikat eivät kohtaa. Eli mä katson ihan puhtaasti taloudellisesta näkövinkkelistä tätä, koska olen myös ekonomisti, taloustieteilijä. Raija Tapio, lääkärikeskus Aavan ja Pikkujätin toimitusjohtaja. Mun kulma on varmasti se inhimillinen oma kokemus. Me ollaan tehty itseohjautuva organisaatio pitkään, niin siltä kulmalta. On tää päällä. Joo. Jani Nurmi,
työelämäpalveluiden päällikkö tällä hetkellä Edukossa, eli toisen asteen oppilaitoksella. 2007 vuonna muutin Kouvolaan ja lähdin sinne opiskelemaan. Ja siitä lähtien jollain tavalla rekrytointi, työelämäyhteistyö ja tämmöisen osaamisen kehittäminen oli niin kuin lähellä mun sydäntä. Ja nyt viimeiset 5 vuotta niin oppilaitos silmin katsonut tätä asiaa. Joo, hei vaan. Anni Siltanen, Kemian teollisuus ry. Ja tietysti joku tässä mainitsi pimeän puolen, niin teollisuuden näkökulmasta ja sieltä niin kuin yksityisen sektorin osaamistarpeiden näkökulmasta katson vahvasti tätä asiaa. Ja kyllä minua niin kuin hirveästi kiinnostaa se, että meillä on kuitenkin vihreän siirtymän teollisuus, kauhean mielenkiintoisia maailmanpelastushommia tarjolla, niin mistä me niin kuin löydetään etenkin ne nuoret, miten me saadaan ne nuoret ja meidän työelämä kohtaamaan ja miten me pystytään olemaan sellainen mahdollisimman kiinnostava sektori sit niille nuorille, jotka etenkin olisi luma-aineista kiinnostuneita. Päivi Montgomery ja mä tuun sieltä vielä asteen pimeämmältä puolelta eli konsulttimaailmasta. Mä oon työ- ja organisaatiopsykologia, työskennellyt pitkään rekrytointien parissa ja vielä pidempään uraohjauksen parissa. Ja mun näkökulma on itse asiassa tämmönen osatyökykyisten ja vammaisten näkökulmat. Sitä mä vähän enemmän painotan tässä mun kommenteissa. Kiitos kaikille panelisteille. Meillä on hyvin monipuolinen kattaus sekä sieltä valosalta että pimeältä puolelta nyt osallistujia, niin varmasti saadaan mielenkiintoisia ajatuksia kuulla. Lähdetäänpä sitten heti liikenteeseen päivän aiheeseen ja päivän ensimmäisen kysymyksen, niin meille onkin vinkannut meidän keynote-puhujamme Jaakko Sahimaa. Niin ensimmäinen kysymys on, että jos sinulle annettaisiin valta korjata yksi asia suomalaisessa työelämässä, niin minkä asian valitsisit? Ja lähdetään nyt liikkeelle sieltä toisesta päästä, eli Päivi, ole hyvä. Joo, tuossa tosissaan kiitos Jaakolle, oli tosi hyvä puheenvuoro ja se paljon niin kuin herätti ajatuksia. Että just tämmöinen niin kuin inhimillisyys siinä työelämässä, että jos ajateltaisikin näin päin, että työorganisaatiossa johtotaso ja keskijohtotaso, että he ei miettisikään niin, että mitä nämä työntekijät, että miten he hyödyttää organisaatiosta, vaan he miettisikin niin päin, että miten me voimme mahdollistaa työntekijöille sen, että he voivat tehdä työnsä mahdollisimman hyvin, niin se avaisi niin kuin ihan erilaisen näkökulman tähän niin kuin työn tekemiseen ja työmaailmaan, koska ja tietysti tämä olisi niin kuin win-win tilanne, koska jos työntekijät pystyy niin kuin antamaan parhaansa siinä ja sen inhimillisellä tavalla parhaansa siinä työelämässä, niin silloinhan se organisaatio hyötyy myös, eikö niin? Se on win-win tilanne. Ja se avaisi niin kuin mahdollisuuksia, että jos mietitään, että okei, meille hakee vaikka henkilö, joka tarvitsee jotakin mukautuksia työhönsä, hän tulee erilaisesta kulttuuritaustasta tai on jollakin tavalla niin kuin ehkä erityyppinen, mitä nämä meidän muut työntekijät täällä on, niin mietittäisikin nimenomaan, että miten me voimme auttaa tätä henkilöä menestymään. Tätä henkilöä, joka ehkä pystyy tekemään 4 tuntia päivässä töitä eikä 8 tuntia. Tätä henkilöä, joka ei ehkä vielä osaa suomea kauhean hyvin, mutta miten me autetaan häntä oppimaan työssä suomen kieltä, jotta hän pystyy menestymään siinä tehtävässä. Tämä henkilö, joka tarvitsee jotakin mukautuksia työssään, joka ei ehkä pysty tulemaan, jos on etätyömahdollisuus, ei ehkä pysty tulemaan aina silloin, kun muukin tulee sinne toimistolle, vaan tekee lähinnä etätyötä. Että tämä niin kuin mahdollistaa sitä niin kuin tietynlaista inhimillistämistä. Ja sitten vaikka se työkuormitus ja tämmöinen niin kuin työn rakenteet, vaikka se vastuu säilyy organisaatiolla, että heidänhän täytyisi niin kuin tavallaan pystyä mitoittamaan se työkuorma sopivaksi, niin sitten yksilölle ehkä semmoista niin kuin näkökulmaa siihen, että ei mietitä sitä, että jos mä nyt vielä vähän puristan, teen tosi paljon vielä, niin paljon kuin mä vaan jaksan, niin ehkä mä saan sen palkinnon sitten joskus, vaan miettisi niin päin, että jos mä tänään teen töitä sillä tavalla, että se on kestävää, niin sitten mä jaksan tehdä tätä samaa työtä vaikka 10 tai 20 vuoden kuluttua, että niin kuin tavallaan tietynlainen semmoinen niin kuin asenne siihen omaan työhön, että ei tarvitse niin kuin puristaa ihan viimeisiä tippoja. Kiitos. Yhden asian, kun mä sain muuttaa. Yhden tänään, seuraavan huomenna. Joo, no tämähän tietysti tämä ei ole mikään nyt Suomen haaste, tämä työvoiman kohtaan on ongelma. Organisaatio eteenpäin ja sitä yhteiskuntaa eteenpäin. Joo, nopeasti jos yksi asia, mä tiedän, mä oon itse syyllistynyt tähän, mutta tämä on ehkä semmoinen, mihin me jokainen voidaan itse vaikuttaa. Semmoinen tietynlainen kiireen ihannoinen kulttuuri, mikä on ollut tuossa muutamina vuosina.
niin ruvetaan vähän vähentää sitä. Se ei tule ehkä ihan silleen hetkessä, mutta mun mielestä tämä on niin kuin yksilöiden kautta. Ja me voidaan vaikuttaa siihen. Jes, mä jatkan vähän tuohon Päivin kommenttiin. Mitä muuttaisin? Mä haluaisin lisätä joustoa kaikella tavalla työnantajan, työntekijän näkökulmaan. Mehän ei olla joka hetki parhaimmillaan työpaikalla ja muuta. Saataisiin sellaista joustoa, joka mahdollistaisi sen, että voisi tehdä sen parhaansa töissä, liittyy työaikoihin ja muuta. Tämä oli tosi helppo kysymys. Eikö siis oikeasti? Mä oon ihan sitä mieltä, että tämä on helppo kysymys. Että tässä puhutaan siitä, että miten se henkilö, joka on jo töissä, miten hän jaksaisi. Mutta mä haluan nyt tuosta tuoda esiin sen, tämän kuorman, mikä meillä oli, mitä mä näytin tuossa. Eli on suuri joukko ihmisiä, jotka eivät ole edes päässeet työhön vielä. Niin miten sitä ratkaistaan, niin kyllä mä sanoisin, että byrokratian purku. Että jos jokainen voisi mennä töihin silloin, kun sellainen mahdollisuus aukeaa, ilman että pelkää, että joutuu raportoimaan jotain jollekin, toimittamaan todistuksia jollekin ja viranomaisille. Kuvitelkaa, kun se olisi helppoa, että mennä vaan töihin silloin, kun huvittaa. Tai siis, että silloin kun avautuu sellainen mahdollisuus, että oikeasti niin kuin joku pyytää töihin, soittaa tuosta noin, ja okei, mä tuun töihin. Eikä siitä aiheutuisi yhtään mitään. Ja tiedättekö, että tämä olisi tosi paljon mahdollista tänä päivänä, kun meillä on kansallinen tulorekisteri, me tiedetään reaaliaikaisesti ihmisten tulot, ja me pystytään laskemaan jälkikäteen, paljon toi on velkaa sitten veroissa. Eli me pystytään verovuosikohtaisesti laskemaan myöskin, että paljon toi joutuu maksamaan näistä tuloista veroa. Ja sitten se vielä yhteensovitettaisiin vuoden päätteeksi kaikkien etuuksien kanssa. Kun tämä olisi niin helppoa, mutta kun se ei ole. Et siis byrokratian poistaminen. Se olisi sellainen, että kaikki pystyisi tekemään saman tien ottaa vastaan keikkaa, mitä tahansa. Kiitoksia kommenteista. Tähän Elinan kommenttiin täytyy kyllä myös lisätä se, että miettikää myös sitä onnellista yrittäjää, joka voisi palkata aina hetkellisesti näitä työntekijöitä. Ei ainoastaan se onnellinen työntekijä siellä. Työelämässä toivotaan aitoa ja eri näkökulmat ja osaamisen huomioon ottavaa kulttuuria. Meidän työelämä on muutoksessa. On tärkeää pystyä tukemaan vastuullista ja vuorovaikutuksellista toimintakulttuuria. Mutta siellä työelämässä työmarkkinoilla oleminen, menestyminen ja myös työssä pysyminen on nykyisin varsin vaativaa. Miten me voisimme yhdessä muuttaa työn tahtia ja kova-arvoista tulos- tai ulos työkulttuuria siten, että me kaikki työelämässä voisimme tuntea olomme paremmaksi? Lähdetäänkö nyt siitä Raijasta liikenteeseen? No, miten me ollaan siitä tehty, niin kuin sanottu, niin me ollaan otettu askeleita kohti itseohjautuvampaa organisaatiota ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan asetettu tiimille raamit, jonka puitteissa se tiimi tekee niitä tavoitteita. He yhdessä miettii sitä, että miten näihin tavoitteisiin päästään. Ja sitten meillä on mittarit, siihen me mitataan, että miten he onnistuu. Se on ollut ainakin sellainen asia, joka on tuonut sellaista, tiedätkö, että ei ole niin kuin Liisan tavoitteet ja Pekan tavoitteet ja tulos tai ulos tyyppinen. Että niihin tavoitteisiin sitoudutaan yhdessä ja niiden takana ollaan ja muuta. Ja ollaan saatu siitä palautetta, että se on lisännyt motivaatiota myöskin, koska saa olla itse niitä asioita miettimässä ja sit toteuttamassa. Et se tuli mulla nyt mieleen. Joo, mä nostasin, tuossa puhuttiin aikaisemmin, joku nosti vähän sitä kyvykkyyttä ja sitä osaamista. Niin mä otan semmoisen näkökulman siihen, että mietitään, että meillä on henkilöitä, jotka hakee töistä, meillä on henkilöitä, jotka on töissä. Ja yrityshän tarvitsee sitä osaamista, jotta kyvykkyys ja strategia toteutuu. Niin tämä tämmöinen vuoropuhelu siitä, että me käytäisiin keskustelua sen keskiön johdon kanssa ja kysyttäisiin sieltä niin kuin työntekijän puolelta, että mitä osaamista tarvitaan. Ja lisätään ihan hirveästi ennakointia, mikä on tosi haastavaa. Mutta tavallaan sitä kautta me pystyttäisiin ehkä olla paremmassa tilanteessa tulevaisuudessa, kun vähän ratkaistaan kohtaantoa ja muuta, että me saadaan myös sitä pitovoimaa ja siinä on myös nämä inhimillisyystekijät vahvasti mukana. Keskustellaan ja käydään sitä lävitteistä osaamista, koska niin kuin on käyty jo tänään lävitten, niin meillä jokaisellakin on halu kehittyä, se on ihan hyvä asia. Mutta miten se sinkkääntuu siihen niin kuin yrityksen tavoitteisiin, jotta yritys menestyy ja
tätä kautta meidän maailman talous jurraa ja pyörii hyvin. Näitä asioita vähän lisää. Keskustellaan. Joo, siinä tuli paljon jo hyviä. Mä ajattelin, että semmoinen niin kuin tietysti se, että itsellä on vaikuttavuutta siihen, miten se työtänsä organisoi, ja sitten semmoinen niin kuin merkityksellisyyden löytäminen siitä, mistä me tässä kemiassakin paljon puhutaan, että kun me tehdään sellaisia ratkaisuja ja vaikutetaan sellaisiin ratkaisuihin, joilla sitten isoja globaaleja haasteita taklataan, niin kyllähän se on niin kuin aika lailla sen tasoinen tehtävä, että toivottavasti monikin haluaisi sellaiseen paneutua. Se on musta semmoinen, niin kuin, joka toivottavasti kannustaa siihen, että jaksaa tehdä töitä. Mutta sitten täytyy näin niin kuin henkilökohtaisella tasolla ehkä epäsuosittukin mielipide, että digi on tosi hyvä renki, mutta aika heikko isäntä. Et mulla on niin kuin iso prosenttiosuus duunista Brysselissä itsellä, ja siellä niin kuin selvästi vielä paljon enemmän arvostamme jälleen nyt kohtaamisia ja niin kuin henkilökohtaisia ihmisten kanssa istumisia ja oikeasti kokouksia. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä kaipaan tännekin välillä sitä, että se, että Suomen päivät on pitkälti niin kuin 10 tuntia Teamsissa putkeen, niin ei se ei niin kuin palvele ketään. Plus se, että koko ajan tehdään erilaisissa äpeissä. Että kyllä mä kannustaisin meitä miettimään sitä, että kuinka kestävä ratkaisu se on. Joo, ja mä toisin vielä niin kuin lisää tähän sitten tämän inklusiivisuuden. Inklusiivisuuden ja monimuotoisuuden, että se auttaa niin kuin monella tavalla sitten sekä organisaatioita että työntekijöitä. Ja musta tuntuu, että nyt niin kuin organisaatiot on Suomessakin jo jotenkin, nyt se on niin kuin vähän niin kuin hottia. Että niin kuin mietitään työnantajakuvaa ja mietitään vastuullisuutta ja kutsutaan konsultteja kertomaan, että miten me voidaan olla yhä inklusiivisempia, miten me voidaan niin kuin osoittaa, että meidän työpaikkamme on meidän organisaation kaikille ja meillä hyväksytään erilaisuutta. Että se on jotenkin niin kuin tämmöinen hedelmällinen maaperä ehkä tällä hetkellä olemassa. Toki on joitakin organisaatioita, jotka on tosi pitkään niin kuin ollut tämän tyyppisiä, että jos nyt anekdoottina kerron, kun tämä oli siis Ysärillä, kun mä olin Irlannissa vaihto-oppilana, etsin sieltä sitten kesätöitä ja mä sain Mäkkäristä töitä. Ja sitten mä kerroin iloisena mun irlantilaiselle kämppikselle, että hei, Mäkkäristä löytyi töitä. Ja sanoin, että tosi kiva, että siellähän just palkataankin tai rekrytoidaan just vammaisia ja ulkomaalaisia. Että siellä oli tosi pitkälle jo silloin Ysärillä oltiin tässä. Ja se ei ole pelkästään sitä, että niinku ikään kuin viherpestää meidän työnantajakuvaa, vaan se hyödyntää sitten myöskin organisaatiota totta kai. Että organisaatioiden täytyy nähdä se hyöty. Että jos meillä on hyvin erityyppisiä henkilöitä töissä, se parantaa innovatiivisuutta. Tästä on monia tutkimuksia ollut. Psykologisesta turvallisuudesta puhutaan paljon. Se on tämmöinen kans niinku tärkeä topikki nykyään ja organisaatiot haluaa olla psykologisesti turvallisia. No jos työntekijät, siis myöskin tämmöiset, niin kuin voisi sanoa, että sanotaan normityöntekijät näkee, että meillä on erilaisia työntekijöitä. Joku tarvitsee apua siinä työssä, joku tarvitsee henkilökohtaisen avustajan työssä, joku tarvii niin hiljaisen tilan, ettei pysty avokonttorissa työskentelemään ja näin poispäin. Niin se tuo kaikille siellä organisaatiossa sitä psykologista turvallisuutta. He näkee, että täällä niin kuin hyväksytään kaikki ja täällä autetaan ihmisiä pärjäämään siinä työssään. Ja sitten tietysti ihan se, että asiakaskunta on hyvin monimuotoinen. Että miten me otetaan huomioon erilaiset asiakasryhmät, jotka saattaa olla sitten esimerkiksi semmoisia, jotka ei kovin hyvin puhu suomea tai semmoisia, jotka näkövamman vuoksi heille ei ole välttämättä helppoa navigoida nettisivuilla tai niin poispäin. Tähän mä kyllä törmään aika usein, että okei, meillä on jotakin säännöksiä, esimerkiksi esteettömyyssäännöksiä rakennuksissa, mutta tuolla kun mä seikkailen, mä käytän välillä pyörätuolia, niin kyllä monesti miettii sitä, että niin kuin, kelle nämä invavessat on suunniteltu. Ei ainakaan invaliideille. Että ei ole otettu mukaan siihen suunnitteluvaiheeseen henkilöitä, jotka käyttää niitä invavessoja esimerkiksi. Et siitä on paljon hyötyä, että otetaan hyvin monimuotoisia ihmisiä siihen työpaikalle mukaan. Voihan se olla, että joskus se on konsultti eikä työpaikalla työskentelevä henkilö, mutta tosissaan hyötyjä on nähtävissä. Tervetuloa todellisuuteen. Pyöräteitäkään ei ole suunnitellut ne ihmiset, jotka pyöräilee. Että siellä on rotvalla ja ihan kesken kaiken jostain alamäkeen, niin yhtäkkiä tulee niin kuin tämmöinen 10 sentin koroke. Tai sitten bussi tyhjentää just siihen pyörätielle ihmisiä. Mutta tätä se on, että meidän pitäisi niinku pystyä, tämä tuottaa mut siihen, juuri siihen ytimeen, että meissä on hirveän paljon potentiaalia meissä joka ikisessä ihmisessä. Mutta jos me ollaan vuositolkulla samassa työtehtävässä ja samassa työpaikassa, niin saadaanko me paras meistä irti silloin?
Eli mä niin kuin ajattelisin juuri näin, mitä täällä on tullutkin esille, että turvallisuus, että uskallanko mä vaihtaa työpaikkaa. Koska siis se houkuttelee, mutta en mä sittenkään uskalla. Mutta miksi me emme uskalla tehdä sitä? Eikö meidän siis hyvinvointivaltio tarjoa sitä turvallisuutta tai turvaverkkoa sinne, että me uskaltaisimme tehdä tällaisia niin kuin oikeasti meille hyödyllisiä siirtoja työelämässä, vaihtaa työpaikkaa, vaihtaa työtehtävää, laajentaa toimenkuvaa. Ja mä katsoisin, että se toisi meille näitä hyvin paljon win-win-tilanteita, auttaisi meitä niin kuin tässä luovassa tuhossa. Eli siinä, että myös yritykset saisivat silloin työntekijöistä paljon enemmän irti, kun ihmiset nauttisivat siitä, että saa tehdä jotain uutta ja sellaista, mikä on niin kuin oman osaamisen ylärajaa hipoen. Ja sehän on se, varmaan se Maslowin tarvehierarkiankin mukainen täyttymys. Eli kun meillä on kaikki asiat jo tässä yhteiskunnassa aika hyvin, meillä on vaurustaso jo sen verran korkealla, että me saataisiin toteuttaa itsemme ja siihen saataisiin turvaa. Kiitoksia kaikille. Tähän vielä lisään, että mihin pitäisi ottaa mukaan suunnitteluun käyttäjät, niin rekrytointi-ilmoitusten tekoon. Yksi iso osa myös omaa työtäni on tietenkin tarkastella avoimia työpaikkoja, niin se on myös sellainen, että jos invavessoihin ja polkupyöräreitteihin pitäisi käyttäjät ottaa mukaan, niin myös rekrytointi-ilmoitusten tekoon, niin se varmasti toisi mukavasti perspektiiviä sitten siihen prosessiin. No, siirrytäänpä sitten sieltä tulos- tai uloskulttuurista niin sinne kohtaannon puolelle. Se on yksi niistä isoista ratkaistavista kysymyksistä Suomessa, ja tähän me ollaankin tänään Elinalta ja Juhalta saatu hyvin tietoa ja myös ajatuksia. Mutta ilmiönä se on niin moninainen, että sitä ei voida enää tarkastella muusta työelämästä irrallisena kokonaisuutena. Millaisia uusia keinoja voitaisiin löytää, jotta jokaisen työnhakijan ja työssäolijan kyvykkyys ja osaaminen voidaan ketterästi hyödyntää työelämässä? Lähdetäänkö nyt keskeltä Janista liikenteeseen? Joo, lähdetään vaan. En kohtaanto ongelmaa pysty tästä valitettavasti ratkaisemaan, mutta tavallaan ollaan mietitty sitä, että joo, on paljon asioita, palkka-asioita, se on alueellisesti eroja. Mun on ihan pakko nostaa yksi vanha hanke, jossa olin mukana, etukäännönhanke. Käykää katsomassa hankkeen loppuraportti. Nopea työllistyminen. Puhuttiin vanhoista malleista työvoimapula-aloilla, miten rekrykoulutusta käytetään, miten oppisopimus istuu uusien henkilöiden palkkaamiseen. Eli tavallaan niitä vanhoja asioita, mutta vähän nostettu framille. Juha toi hyvin esiin, että nämä mallit on olemassa, mutta niiden tunnettuus ei välttämättä ole tarpeeksi hyvä. Ja mun työssä mä aika pitkälti räätälöin niitä koulutuksia. Tämä vauhti, mikä meillä on tällä hetkellä niin kuin työelämän vaatimusten mukaan, miten yritykset, että ne pysyy sen teknologian kärjessä, niin ne osaamistarpeet, niitä tulee ihan koko ajan lisää. Meillä ei välttämättä ole aina valmista koulutusta. On se nykyisen henkilön palkkaamiseen tai sitten uuden henkilöstön palkkaamiseen. Me odotetaan ehkä niin kuin räätälöimään kokonaan uudestaan niitä koulutuksia. Ja tässä on semmoinen asia, missä pitäisi nimenomaan istua yritysten kanssa alas ja miettiä, mitä tehtäviä meillä tarvitaan, mitkä on ne vaatimukset. Me puhuttiin etukäännönhankkeessa hyvästä tyypistä, ja mä sanoin, että jokainen on hyvä tyyppi. Löydetään ne oikeat paikat, oikeat tehtävät ja minkälaisia asioita on. Sitten pystytään rakentamaan niitä koulutuksia. Et se rekryilmoitukset, mistä otettiin kantaa, että jos me haetaan niitä lentäviä ihmisiä, kello on kryptoniitti katse, niin ihmetellään, että miksi meille tuli nolla hakijaa. Okei, olisiko hyvä vähän kysellä siellä työpaikalla tätä työtä tekeviltä ja vähän haastaa, että okei, mitä teidän mielestä, minkälaisia osaamisia tämä työ vaatii ja lähdettää sitä kautta viemään eteenpäin. Mä olen siinä onnellisessa asemassa, että saan jutella isojen yritysten HR-henkilöiden kanssa ja meillä Kymenlaaksossa käydä yritysten kanssa tätä vuoropuhelua eteenpäin, että miten me kehitetään meidän rekrytointia ja meidän nykyisen henkilöstön osaamista, jotta tämä kohtaanto-ongelma olisi samanlainen tulevaisuudessa. Ja yksi iso osa on se, että nyt jo nähdään, että niitä tekijöitä ei ole. Eli jos me laitetaan se haku, niin ei ole, niin meidän täytyy miettiä myös niitä pitovoimatekijöitä, mitä muun muassa etukannan hankkeessa vähän fundeerattiin. Yhtä semmoista suoraa asiaa ei ole, mutta mä haluan ottaa yhden konkreettisen esimerkin pikaisesti siitä, että sote-alalla tiedetään, että hakijoita ei välttämättä ole. Uudet rekrytoidaan oppisopimuksen kanssa, eli yritys maksaa suoraan palkkaa, eli ei näin, että käydään ensin muutaman vuoden
koulussa ja näin poispäin, niin se on tapa, miten nykyään rekrytoidaan. Meidän hyvinvointialue on hyvä esimerkki siitä, että miten hyviä käytänteitä voi tehdä. He on palkannut omaan henkilöstönsä 2 henkilöä, joiden tehtävä on kiertää meidän Edukon oppisopimusopiskelijoita ja myös Ekamin, koska toimii 2 kunnan alueella, niin kiertää ja tukea näitä työpaikkaohjaajia siellä työpaikalla. Eli tavallaan inhimillistään, koska tulee uutta työvoimaa, se perehdyttäminen ja opetus oppilaitoksella ja myös siellä työpaikalla, niin se on uuvuttavaa jo valmiiksi uuvutetulla alalla. Niin tällaiset mallit, että on otettu 2 henkilöä isoon hyvinvointialueeseen, jotka kiertää ja antaa tukea näiden uuden henkilöiden integroimiseen, osaamisen täydentämiseen ja ottaa sitä kuormaa pois sieltä nykyiseltä työvoimalta, että he pysyvät terveenä, jaksavat työssä paremmin. Niin tässä on mun mielestä niin kuin erittäin hyvä malli, mitä kannattaa vähän funderata jossain vaiheessa. Ja lisää vuoropuhelua yritysten kanssa. Tsekataan, mitkä ne on ne tarpeet ja sitä kautta eteenpäin. Sitä ei voi liikaa korostaa. Meillä on paljon erilaisia malleja, millä me voidaan uutta henkilöä rekrytoida, mutta vuoropuhelu, mitä se tarkoittaa jokaisessa yrityksessä? Se on erilaista. Yrityksellä on erilaisia tarpeita. Vaikka puhutaan sotesta, niin se näyttäytyy vähän eri tavalla eri yrityksessä. Keskustellaan. Se on ihan hauskaa sekin. Joo, kiitos. Sä vähän ehkä nyt tyhjensit pajatson tässä, mutta Sori. Joo, nimenomaan näin, että siis yritysten ja oppilaitosten välinen vuoropuhelu on mun mielestä se asia, mikä on tässä jotenkin aivan keskiössä, ja me ei sitä ehkä jotenkin tarpeeksi harrasteta. Mä olin eilisen ja toissapäivän Oulussa, me katsottiin siellä kumiteollisuuden osaamistarpeita ja niin kuin istuttiin toimareiden ja oppilaitosjohdon ja muutaman opettajan kanssa samaan pöytään. Ja niin kuin pohdittiin nyt jälleen kerran uudelleen se, että mitä se on, mitä te tarvitte, keitä te tarvitsette, kuinka paljon, mistä me saadaan ne. Juteltiin opiskelijoiden kanssa yhdessä isossa tilaisuudessa ja näin. Ei se oikeastaan vaadi sen enempää kuin tämän. Että tavallaan niin kuin nuoret tietää, mitkä ne on ne mahdollisuudet siellä alueella, jos opiskelet vaikka ammatillisessa oppilaitoksessa, että mihin mä voin hakea koulutussopimukseen, mihin mä voin hakea ehkä oppisopimukseen, mistä mä voin saada kesätöitä. Sitten kun siellä on henkilöitä, joiden suomen kielen taito ehkä ei vielä ole täydellinen, mitkä on ne firmat, jotka palkkaa näitä henkilöitä. Että niin kuin tavallaan tunnettaisiin toisemme, tiedettäisiin ne tarpeet. Se on musta niin kuin aika lailla keskiössä. Ja se on niin kuin sellaista, mitä tavallaan kukaan ei voi tehdä jotenkin keskusjohtoisesti, vaan se täytyy tapahtua siellä niin kuin paikallisesti sen oppilaitoksen ja niiden yritysten välillä. Ja se on tietysti yksi osa mun duunia, että mä niin kuin järjestän näitä kohtaamisia. Mutta mun mielestä se on sellaista, että mä jotenkin toivon, että pitkällä tähtäimellä, sit kun me järjestetään se kohtaaminen, niin sen jälkeen se siellä alueella sitten toimii ihan itsestään, ilman että mun täytyy siinä välissä kätilöidä. Sitten tietysti yksi on niin kuin tämä ennakointikokonaisuuden järjestäminen Suomessa. Et jos ajatellaan näin niin kuin enemmän poliittisella yhteiskunnallisella tasolla, meillähän on tämä osaamisen ennakointifoorumi, TEMin, OKM ja OPH:n yhteisponnistus. Musta on hirveän sääli, mäkin vedän siellä sitä prosessiteollisuuden foorumia puheenjohtajana, musta on tosi sääli, että me keskitytään hirveän paljon määrälliseen ennakointiin. Et jotenkin kyllä me niinku tiedetään se, että joo, me tullaan tarvitsemaan isoja määriä osaajia. Akkuteollisuus esimerkiksi tulevien 5 vuoden aikana noin 7000 osaajaa, joista 70% on sitten ammatillisen koulutuksen osaajia. Mutta mitä niiden eksaktisti täytyy osata, se on se, mitä meidän pitäisi ymmärtää ihan yhtä lailla, kun että me määrällisesti tarvitaan niitä henkilöitä paljon. Et jotenkin tämä ennakointikokonaisuus on musta levällään, se on varmasti hirvittävän kallista ja se on jotenkin ei parhaalla mahdollisella tavalla toteudu. Joten se on yksi semmoinen iso palikka, joka pitäisi saada kuntoon ja nimenomaan laadullisella puolella. Ja sitten tietysti vielä maahanmuuttopoliittisesti niin, että kaikki tarvittavat henkilöt pääsee mahdollisimman suutjakasti maahan ja teollisuuden palvelukseen, niin se on sitten 3. pointti. Kiitos. Joo, mä voisin vielä tuohon rekrytointiin palata, se onkin tärkeä asia, jos me ajatellaan, että kuitenkin niin kuin iso osa työttömistä työnhakijoista, silloin, tai en tiedä kuinka moni, mutta siellä on paljon osatyökykyisiä, ja he voi tarvita niin kuin erityyppistä tukea sit siihen työllistymiseen, niin ihan siis se, kun me rekrytointi, justin tekstin muotoilu, että niin kuin, pystyykö esimerkiksi näkövammainen, että saako hän selvää siitä tekstistä, onko alt, jos on kuvia, niin onko ne kuvat selitetty, mitä niissä kuvissa on. Me tiedetään, että niin kuin tekstiä muuttamalla saadaan esimerkiksi miesvaltaiselle alalle hakeutumaan lisää naisia. On olemassa monimuotoisuuslausekkeita, jotka siihen rekrytointitekstiin voi lisätä, että siinä on monenlaisia asioita. Myöskin sitten niin kuin rekrytoijan oma niin kuin tiedostaminen, että ei näe ihmistä niin kuin vaan hänen niin kuin
tietyn taustansa edustajana, ettei ei niin kuin näe, että tämä on jonkun tietyn kansallisuuden edustaja toi, tai tämä henkilö on, okei, hän on pyörätuolin käyttäjä, hän on vammainen, tai ei ajattele, että no toi on boomeri, vaan menee niin kuin sen taakse ja tiedostaa sen, että hän on kuitenkin kaikki yksilöitä ja heillä on erityyppisiä voimavaroja, heillä on erityyppisiä tapoja, miten he voi hyödyttää sitä organisaatiota. Ja myöskin se, että ei tarvitse niin kuin olla valmiita, kaiken ei tarvitse olla valmista silloin, kun palkataan vaikkapa osatyökykyinen tai henkilö, joka ei vielä osaa suomea kauhean hyvin, vaan keskustelemalla päästään tosi pitkälle. Ei voi aina tietää, että mitä se henkilö vaatii pärjätäkseen ja kyetäkseen tekemään sitä työtä, vaan siitä kannattaa keskustella avoimesti ja puhua niistä avoista asioista ja yhdessä suunnitella ja lähteä kokeilemaan. Ja jos se kokeilu sitten niin kuin ihan toimi, niin sitten kokeillaan jotakin toisenlaista asiaa. Et sekin on vähän, että niin kuin rekrytoijat ehkä ja rekrytoivat esihenkilöt ehkä ajattelevat, että heidän pitää tietää kaikki etukäteen, niin ei tarvitse, että siinä voi vähän niin kuin löysätä. Me terveydenhuollossa taistellaan joka päivä siitä hoitaja- ja lääkäripulasta ja kuinka paljon me käytetään aikaa siihen ja monia kulmia. Mä aina mietin sitä, vaikka pikkujättiin, kun saadaan lasten sairaanhoitaja, se tuntuu hyvältä, mutta sitten tietää sen toisen puolen, että hän lähtee jostain pois ja mihin tilanteeseen siellä lastenklinikalla vaikka jäädään, niin tuntuu tosi pahalta. Sitten tämmöinen uusi ilmiö, mitä me ollaan seurattu, niin kun iäkkäitä lääkäreitä jää eläkkeelle, niin me tarvitaan ainakin 2 tai 3 uutta lääkäriä siihen tilalle, koska on ihan erilainen niin kuin työnteon meininki siellä taustalla nuorilla lääkäreillä. Siinä on jotain hyvääkin ihan oikeasti. Mut oli tässä mieleen kyvykkyyden kartoittaminen organisaation sisältä, kuinka paljon sitä pystyy tehdä ja miettiä sitä, että minkälaisiin tehtäviin siellä talon sisällä kyetään siirtämään ja kuinka tietoisia me ollaan siitä oikeasti, mitä potentiaalia ja kyvykkyyttä siellä talossa on. Ehkä rohkenen kertoa mun omaa tarinaa tähän, kun aloitin 25 vuotta sitten Aavassa työt ja aloitin hoitajana. Ja olen ollut nyt 9 vuotta toimitusjohtajana. En silloin ajatellut, että olen joskus tämän yhtiön toimitusjohtaja. Ja mulla on ollut semmoinen 7 niin kuin nivelkohtaa tässä mun uratarinassa ja mä oon tehnyt 7 eri tehtävää. Ja mun onni on ollut se, että sen hetkiset esihenkilöt on jotenkin kyenneet arvioimaan sen seuraavan vastuualueen kokonaisuuden niin kuin tarpeeksi pienenä tai suurena, että mä oon kyennyt siihen. Ja sitten mulla on ollut aina tuki siinä rinnalla, että mä oon autettu onnistumaan siinä. Ja mä pidän kyllä niin kuin esihenkilön tehtävää niin kuin aivan älyttömän tärkeänä tässä, että siinä kyetään onnistumaan. On niitä tarinoita, että on ollut tosi kyvykäs, osaava ihminen ja sitten on annettu isompi vastuu. Se on ollut kenties liian iso tai ei ole saanut siihen tukea ja sitten se tarina on tosi surullinen. Mutta esihenkilön rooli. Joo, tässä ei ole varmaan vielä mainittu sitä tekoälyn voimaa ja valttia. Et kyllä mä uskoisin siihen, että myöskin niin kuin meillä tekoäly voisi olla niin kuin ahkeraammassa käytössä tässä matchauksessa, eli työpaikkojen ja työvoiman yhdistämisessä. Ja nimenomaan, koska sinne voi ripotella myös osaamisia ja tämmöisiä niin kuin muita kyvykkyyksiä ja sitten vielä niin kuin ehkä ambiitioita, mitä ihmisillä on. Eli tämä on vielä alihyödynnetty työkalu. Ja sitten ehkä mä niinku tekisin teille kaikille nyt sellaisen ajatuskokeen, että menkää kaikki niinku pimeän verhon taakse, ette te tiedä, mikä teidän paikkanne on tässä työelämässä ja työmarkkinoilla. Niin mitä te haluaisitte tehdä? Mikä olisi se positio, jonka te haluaisitte? Pistäkää silmät kiinni ja miettikää, niinku, mihin te tupsahdatte sitten, kun tämä niinku, tää vaihe on ohi, eli se unelma täyttyy. Ja tällaisia pooleja mä haluaisin rakentaa, että olisi ihmisillä niin kuin semmoisia, meillä on tässä työntekijäpooli tällainen, joka haluaa tätä ja tätä ja tätä. Ja sitten meillä olisi niin kuin tällä tavalla niin kuin, siis oikeasti niin kuin kategorisoitu näitä ryhmiä ja mietitty sitä, että me oikeasti segmentoidaan näitä työtehtäviä sillä tavalla. Mutta älkää kaikki halutko presidentiksi toisaalta. Niitä on vain yksi kerrallaan. Kiitoksia kaikille panelisteille. Tässä oli aivan loistavia pitovoimaan liittyviä asioita, esimiestyöhön liittyviä asioita, sinne rekrytointiin liittyviä asioita, koulutukseen ja sitten tosiaan siihen, että jokainen meistä uskaltaisi pohtia, että missä se meidän oma paikkamme on työelämässä.
kyllähän työelämän merkitys nykyisin on niin korostunut, ja se on tietenkin hieno asia, mutta se myös tuottaa meille sen, joko sitä hyvää tai sitten sitä huonoa. Ja niin kuin tuolla meidän julisteessa lukee, että vietämme 33,3% arjesta työssä, niin ei ole pieni merkitys sillä, että miten siellä töissä voidaan. Seuraavaksi sitten siirrytään sinne yleisökysymysten pariin. Ja nyt sieltä pyytäisin mikkiä viemään ensiksi tuonne takariviin meidän moderaattoreille. Niin otetaan yksi kysymys ensin etänä, ja sen jälkeen täällä paikalla olijat voi lähteä pohtimaan, että nouseeko teillä kysymyksiä esiin. Otetaan myös yksi kysymys tästä salista. Ja tehdään nyt niin, että viittaamalla voi sitten panelistit ottaa puheenvuoroa niin näihin kysymyksiin, ja katsotaan, ehditäänkö ottaa useampia vai kuinka puhelijalla päällä olette. Ole hyvä, Pauliina. Kiitos panelisteille erittäin hienosta keskustelusta, ja chatti meillä on täällä käynyt kuumana ja on polveilevaa keskustelua käynyt täälläkin suunnalla. Kiitos siis kaikille etäilijöille. Pienenä koosteena täällä on keskusteltu teidän keskustelun myötä muun muassa osaamisesta ja johtamisen osaamisesta, miten se heijastuu sitten sinne ruohonjuuritasolle. Sitten ollaan puhuttu uupumisesta ja kyttäyskulttuurista tälleen puhekielisenä terminä, eli mikromanageroinnista. Ja Elinan huomio tuossa keskustelun alussa tästä mahdollisuudesta saada ketteriä työelämäsiirtymiä, niin se sai kovasti kannatusta, että byrokratiaa olisi tarvetta todellakin vähentää. Ja lisäksi oli hyviä kokemuksia etäosallistujilta myös rekrytoinnin haasteista, ihan käytännön esimerkkejä. Mutta yksi kysymys me poimittiin tuolta etäilijöiltä. Täällä oli eräs kommentti, joka sanoi, että työelämä ja työ muuttuu koko ajan, joten siinä ei oikein pääse turvallisuushakuisesti tuudittautumaan. Tämä oli vastakommentti yhdelle tälle osaamisen kehittämisnäkökulmalle. Ja ei tarvitse vaihtaa työpaikkaa, kun työ muuttuu jo itsessään niin vauhdilla ja muutoksia tulee jatkuvasti. Tämä haastaa jo siinäkin, ja välillä kysyy ja miettii, että miksi tätä halutaan muutosta muutoksen takia. Herääkö panelisteilla jotain ajatuksia tähän kysymykseen ja kommenttiin? Joo, se on juuri näin, halutaan tai ei, mutta se on just sitä, mitä vähän viittasin, että vauhti on hirveän kovaa ja sitä osaamista pitää päivittää. Se on vähän semmoinen pakon sanelma. Jos mietitään meillä niin kuin toisella asteella, niin aika pitkälti sit mietitään niitä räätälöityjä kokonaisuuksia. Ja me ei oikein tiedetä, että mihin se tulee menemään, ja se on ihan totta näin. Ihan samalla tavalla kuin työn saaminen, niin se, että niin kuin se työ on mielekästä ja se oma osaaminen riittää, niin tavallaan sen todistamiseen joudutaan koko ajan tekemään uusia koulutuksia, ja huomataan, että tämä on väsyttävää, että työt ja koulu, jotta se osaaminen ja tavallaan, että ollaan niin kuin työnantajalle riittävää, niin tässä on isosti kyllä tekemisiä, ja tämä kyllä tunnistetaan ihan viikoittain käydyissä keskustelussa. Se, voidaanko me sille muutokselle mitään, niin musta tuntuu, että se on vähän isompi voima, että meillä ei riitä siihen mitään vaihtoehtoa, että se on vaan se asia, että pyörät pyörii ja ollaan mukana. Anni jatkaa siitä. Joo, kiitos. Nyt täytyy näin teollisuuden näkökulmasta sanoa, että nimenomaan se muutos on nyt tällä hetkellä aikamoista. Eli meillä on vihreä siirtymä, meillä on digitalisaatio, meillä on iso määrä regulaatiota, joka vaikuttaa siihen, millä tavalla teollisuus toimii. Meillä on geopoliittinen tilanne, joka on tosi epävarma, ja se vaikuttaa siihen, millä tavalla ylipäätänsä maailmassa kaikki tämmöinen niin kuin business toimii tällä hetkellä. Eli se kyllä, mä myönnän, että se vaatii varmasti jokaiselta, se vaatii johdolta ihan hirveästi, mutta se vaatii jokaiselta tekijältä ihan hirveästi, ja saattaa varmaan tuntua monesta nuoresta esimerkiksi tosi epävarmalta ja kauhealta. Jotenkin mä niin kuin haluaisin pystyä luomaan semmoista uskoa, että kuitenkin koulutus ja sen hankkiminen, sen päivittäminen, on paras vakuutus, mikä sulla voi olla. Ja se mun mielestä, niin kuin näin Suomessa toivottavasti edelleen koulutuksen ykkösmaana ja koulutus uskovaisena yhteiskuntana, niin mä toivoisin, että se kantaa. Koska kyllä mä uskon, että työnantajat sitä kuitenkin arvostaa. Mä tiedän, että työnantajat arvostaa sitä, että sulla on osaamista ja olet sitä valmis päivittämään. Ja vielä Elinalta yksi kommentti ja sitten otetaan yleisöstä yksi kysymys. Joo, mä ajattelisin näin, että kyllä siis maailma muuttuu, meidän on muututtava sen mukana, että ei sekään ole varmaan vaihtoehto, että kaikki tekee aina samaa työtä päivästä toiseen. Kuvitelkaa sitä maailmaa. Se ei voi olla niin, ja me emme todellakaan ole yksin tässä globaalissa taloudessa, vaan että me kilpaillaan myöskin ulkomaankauppaan meille valtavan tärkeä. Meidän täytyy olla
kilpailukykyinen niillä vientimarkkinoilla. Ja se edellyttää sitä, että me koko ajan testataan näitä kannattavia, tuottavimpia tuotantotapoja. Se on vaan tämän niin kuin, logiikka, tämän tuotantotoiminnan logiikka ja menestyksen logiikka. Ja siihen meidän täytyy vaan niin kuin joko hypätä tai sitten jättäytyä pois. Ja jos me jättäydytään pois, niin se tarkoittaa silloin sitten elintason vähittäistä niin kuin romuttumista tai luopumista tietystä elintasosta. Et se on niin kuin tää vaan rytmi, mut kyllä mun mielestä siinä on juuri se myöskin mielekkyys, että asiat muuttuu, ettei niin kuin vuodesta toiseen tarvitse jauhaa samalla tavalla. Teidän oma henkilökohtainenkin elämä koko ajan muuttuu ja teidän täytyy olla erilaisia eri tilanteissa. Eli se on juuri sitä. Ja sitä paitsi, se on meidän kuluttajien preferenssit, jotka myös määrää sen, mitä täällä tuotetaan. Et se on meistä itsestämme kiinni myös, mitä me halutaan. Ja me yhä enemmän niin kun suunnataan meidän mielenkiintoa erilaisiin tapahtumiin, erilaisiin tilaisuuksiin ja palveluihin. Me halutaan ulkoistaa sitä omaa tekemistä muille, siivouspalveluja, leipomista, vaatteiden ompelua. Se on kaikki ulkoistettu jo markkinoille ja tämä on kaikki vain siitä niin kun talouden kehitystä ja itse asiassa tuottavuuden kasvua, joka tuottaa meille hyvinvointia. Kiitoksia. Nouseeko yleisöstä kysymyksiä? Nyt voi nostaa kättä ylös. Nämä on aina suomalaisissa tapahtumissa. On se jännittävin vaihe. Juontajalla täytyy olla 7 backup-kysymystä. On meillä täällä yksi rohkea. Sieltä. No niin, joo. Anna vain. Joo, kiitoksia. Hyttisen Kai Rastor-instituutti. Semmoisen oikeastaan ajatuksen tai kysymyksen tuossa tuli mieleen, että kun meillä puhutaan paljon tästä korkean osaamisen tekijöiden tarpeesta, niin mitä me voitaisiin yhdessä tehdä sille, että se kaikki osaaminen jotenkin voitaisiin paremmin hyväksi lukea ja tunnistaa. Mulla tuli mieleen tämä siitä esimerkistä, kun meillä oli tohtoritason henkilö, esimies, joka lähti merkonomitutkintoa suorittamaan. Ja me jotenkin aina ajatellaan sille, että se niin kuin osaamisen kehittäminen aina jotenkin ylöspäin. Meidän pitäisi varmaan ajatella vähän laajemmin, että se voi olla sivulle ja alas ja moneen suuntaan. Eli mitä me voitaisiin tehdä tässä, että se kaikenlainen osaaminen, siellä työssä hankittu, muualla hankittu osaaminen voitaisiin paremmin ottaa hyödyksi. Kiitos. Joo, voitaisiko me puhua siis osaamistason nostosta eikä koulutustason nostosta ihan ensimmäisenä? Piste. Kysymysmerkki. Niin ja sitten mun mielestä siellä työpaikalla tarvii juuri matchata paremmin niitä, että kuka tekee mitäkin. Miksi aina siitä, joka on paras asiantuntija, siitä tehdään johtaja. Et voiko olla niin, että meillä olisikin kuitenkin joku organisaattori siellä parempi ja sen organisoija, töiden organisoija ja rytmittäjä, joka olisi niinku itse asiassa luotu siihen niinku johtajapositioon. Et me monesti hukataan niinku paras asiantuntemus juuri, niinku, että laitetaan se sitten johtajaksi. Mutta tämä on yksi vaan semmoinen, niinku, joka tuli mieleen tässä. Et mun mielestä niinku, laaja-alaisesti pitäisi. Se ihmisen niinku, sisäsyntyinen kiinnostus erilaisiin asioihin ja uteliaisuus on itse asiassa se, mikä meitä kantaa eteenpäin. Ja myöskin organisaatiolla pitäisi olla sisäsyntyisesti sellaisia, niinku, sen pitäisi olla semmoinen ajatteleva yhteisö, joka ajattelee niinku, vaan niinku, raajoina niinku, erilaisia toimintoja, jotta ne niinku, toimii yhteen ja sujuu. Kyllä me tarvitaan varmaan sitten semmoista ulkopuolista näkemystäkin siihen, että me ollaan niin kuin hyvin paljon tai pian sokeudutaan omalle organisaatiolle, omalle toiminnalle, että se tapahtuu tosi nopeasti. Et sen takia me tarvitaan koko ajan tätä itsereflektiota ja mieluusti myöskin niin kuin sitä ulkoa päin meidän arviointia. Suuret kiitokset kaikille panelisteille. Varmasti jokainen meistä, joka on tänään paikalla, niin jotain uutta on saanut tästä keskustelusta omaan ajatusmaailmaansa. Tässä vaiheessa toivotan juontajat takaisin lavalle ja jatkamme sitten ohjelmaa. Joo, paljon kiitoksia. Tosiaan moninäkökulmasta keskustelua tuli ja
Tosiaan tämä aamupäivä on sujahtanut sen verran sukkelaa, että meillä on itse asiassa aika siirtyä tosiaan ohjelmassa eteenpäin. Tosiaan paljon näkökantoja varmaan tuli meille hanketyöntekijöillekin, että mitä meidän täytyy edistää meidän omissa tehtävissä yhdessä koko tämän Suomen kanssa. Mutta siirrytään tosiaan ohjelmassa siihen, että tämä aamupäivän osio saatellaan päätöksiin ennen siirtymistä sitten lounaan kautta iltapäiväosioon. Ja tämän aamun tulee päättämään Liisa Hakala sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja toivottavasti kuullaan nyt tässä vielä lisää tästä muutoksessa, missä suomalainen työelämä on. Ja mitä se kaikkea vaatii meiltä työntekijöiltä ja kaikilta työnhakijoilta. Kiitos. Kiitoksia. Ja hyvää aamupäivää minunkin puolestani tänne saliin ja sinne netin päähän teille kaikille. Ja me olemme kuulleet tosi mielenkiintoisia esityksiä ja puheenvuoroja tänä aamupäivänä ja aamun mittaan. Ja jotkut näistä asioista, joita tuon tässä esille, niin ovat tulleet jo tänään monta kertaa puheissa esille. Eli kertaus ei ole pahitteeksi. Mutta sitten erityisesti mun puheenvuorossa painottuu työhyvinvointinäkökulma ja myös työhyvinvoinnin ja tuottavuuden kulkeminen käsi kädessä. Tästä käy mun esityksen sisältö ilmi. Muutama sana ensinnäkin työelämän muutoksesta ja murroksesta. Ja sen jälkeen, miten me voimme sitä muutosta ennakoida, voidaanko sitä ennakoida ja vaikuttaa siihen. Ja minkä takia laadukas työelämä on tärkeä, mikä me tarvitsemme työhyvinvointia, no siihen kohtaantoon, työelämän vetovoimaisuuteen ja tietysti työllisyyteen, työllistymiskykyyn, työkykyyn ja niin edelleen. Ja minkälaisia työelämävalmiuksia työntekijöillä ja työnhakijoilla tarvitaan nykypäivänä ja tulevaisuudessa. Miten työelämä on muuttunut? Työelämä ja koko yhteiskunta meillä on muuttunut entistä kompleksisemmaksi. Ja on tärkeää, että me toimimme yhdessä ja ennakoimme sitä työelämän muutosta, jotta me löydämme hyviä polkuja tulevaisuuteen. Ammatteja on kadonnut, uusia ammatteja on tullut tilalle ja tulee koko ajan. Työn sisällöt ovat muuttuneet ja muutoksessa. Työntekopaikat, työntekotavat ovat muuttuneet ja muutoksessa. Ja esimerkiksi alustatalouden ja jakamistalouden myötä joskus on sitten myös tilanteita, joissa työnantaja ja työntekijä suhteen, niin nämä roolit ovat hämärtyneet, ja se on tietysti huono asia, jos ei tiedetä, missä roolissa työtä tehdään, koska se vaikuttaa siihen, että minkälaisia oikeuksia ja velvollisuuksia milläkin taholla on. Esimerkiksi, että kuka huolehtii työterveyshuollosta, entä työkyvyn ylläpitämisestä ja edistämisestä, turvallisuusasioista, työterveysasioista, työsuojeluasioista ja niin edelleen. Työnantajan tehtävä on huolehtia niistä, mutta jos nämä roolit ovat epäselviä, niin silloin siinä tulee heti haasteita. Meillä on demografinen muutos, väestö ikääntyy. Aika paljon on jo tapahtunut ansaintalogiikkojen ja arvomuodostuksen muutosta. Esimerkiksi somemaailmassa on tullut ihan uudenlaisia ansaintalogiikkoja, ja se on hyvä niin. Se antaa lisää mahdollisuutta. Ja kuten on tullut jo monta kertaa tänään esille, niin työ on, se on tiivistynyt, samaan aikaan se on sirpaloitunut. Leipä on välillä pieninä palasina maailmalla, josta se täytyy riipiä kasaan. Tehdään pätkätöitä, on epävarmuutta. Samaan aikaan voi olla työntekijällä monta samanaikaista työsuhdetta päällekkäin. Näihin liittyy haasteita. Kuka huolehtii sitten siitä kokonaiskuormituksesta esimerkiksi? Hektisyys, multitaskaaminen on niitä päivän sanoja. Ja mun mielestä oli hyvä, kun tuossa tuli jo esille aiemmin, että mitä jos yrittäisimme sitä kiirettä saada hallintaan. Muun muassa hybridityöstä johtuen työ on itsenäistynyt. Toisaalta se on sitten tuonut uusia haasteita johtamiselle. Se tarkoittaa sitä helposti esimerkiksi etätyöjohtaminen, että täytyy osata johtaa yksilöllisemmin kutakin työntekijää, kun ei näe kasvotusten joka hetki. Työn kohtaanto-ongelma tietysti on tämän päivän tämä tärkeä teema, eli se täytyy ottaa kaikessa tässä työelämän kehittämisessä huomioon. Työn merkityksen muutos, työ ei merkitse samaa kaikille, eikä tietysti voida ehkä yleistääkään näitä asioita, mutta nuorille kuitenkin se voi olla eri juttu kuin sitten iäkkäämmille. Haetaan sitä merkitystä ja itsensä ilmaisua ehkä aiempaa eniten. Teknologinen muutos, digitalisaation vaikutus,
joskus sitä pidetään peikkona ja pelätään, mutta toisaalta se antaa hyviä mahdollisuuksia ja auttaa myös vihreässä siirtymässä. Ja työsuojelun näkökulmasta se myöskin tuo mahdollisuutta siihen, että teknologian ja robottien avulla voidaan tehdä niitä kaikista vaarallisimpia ja raskaimpia työvaiheita. Pandemiat ja muut kriisit ovat haastaneet työelämää monella tavalla. Ja mikä on hyvää tässä suomalaisessa yhteiskunnassa ja työelämässä on se, että meillä on tosi paljon muutoskyvykkyyttä, resilienssiä, niin se on auttanut meitä pääsemään niiden pahempien asioiden yli. Ja hyvä asia on myös se, että on syntynyt uudenlaista virtuaalista yhteisöllisyyttä ja pidetään siitä kiinni ja kehitetään sitä edelleen. No miten sitten me voimme ennakoida muutosasioita ja vastata sitten niihin muutostarpeisiin? Työterveyslaitoksen hyvinvointi ja työstä 2030-luvulla skenaarioraportissa sanotaan, että strategia on tuntemattoman kohtaamista ja voittamista. Ja siksihän me ennakointityötä teemmekin, jotta me sitten pystyisimme varautumaan tuntemattomaan ja voittamaan, taklaamaan niitä voitettavia asioita. Ja skenaariotyössä ja tulevaisuustyössä on tosi tärkeää, että me emme ole vain tahdottomina ajopuina, vaan että me olemme aktiivisia toimijoita ja löydämme yhdessä niitä hyviä polkuja tulevaisuuteen. Ja samaan aikaan me ymmärrämme, että asiat kietoutuvat entistä monimutkaisemmin toisiinsa. On tärkeää, että me emme enää toimi missään siiloissa. Ja tässäkin on tosi ihanaa, että täällä on laidasta laitaan eri tahojen osallistujia ja siellä netin päässä jatketaan sitä yhteistyötä. Ja todella tuo muutoskyvykkyys, resilienssi on sana, jota ei voi liikaa korostaa. Mutta täytyy muistaa, että ei sekään synny tyhjästä, mutta sitä voi rakentaa. Se on hyvä uutinen. Verkostot ovat ehdottoman tärkeitä ja hyvä mahdollisuus. Mutta täytyy sitten huomioida myös, että kukaan ei putoa sieltä verkostoista pois, koska sitten se voi herättää katkeruutta ja myöskin sitten vihaa. Ja tähän liittyy moninaisuuden näkeminen vahvuutena ja se, että otetaan kaikki mukaan, on sitten kysymys eri-ikäisistä, maahanmuuttajista, osatyökykyisistä ja niin edelleen. Ja vahvistetaan sitä moninaisuutta ja hyödynnetään. Ja kuten joku jo sanoikin tänään, että nähdään teknologia hyvänä renkinä, ei niin, että me olemme alisteisia sille, vaan osataan hyödyntää sitä. Ja hyvinvointitalousajattelu on tosi tärkeää, ja niin kuin myös joku tänään jo toi hyvin esille sen, että työelämähän toimii hyvinvointiyhteiskunnan peruspilarina. On tärkeää, että me pystymme tuottamaan niitä hyvinvointiyhteiskunnan palveluja, ja ilman työelämän avulla saatavia veroeuroja sehän on mahdotonta. On tärkeää, että työhyvinvointi ja tuottavuus kulkevat käsi kädessä, ja tarvitsemme tuota kokonaistuottavuutta. Ja ennakointiin ilman muuta sisältyy osaamistarpeiden ennakointi ja niihin vastaaminen. Työkyky ja työllistymiskyky on tosi tärkeä ja niin, että siihen kiinnitetään huomio työpaikoilla ja myös sitten yksilötasolla ja yhteiskuntana ja vahvistetaan sitä. Tässä on kuva nimeltään Paras työelämä tehdään yhdessä ja niinhän se on. Emme me yksin voi saada parasta työelämää aikaiseksi. Ja tässä ennakointityössä on todella tärkeää se, että me tehdään sitä yhdessä. Tuolla näkyy pilviä, möykkyjä, ne on näitä ilmiöitä, jotka vaikuttavat meihin, työelämään, meihin kaikkiin. Tavoitteena meillä on parempi työllisyys, tuottavuus ja hyvinvointi. Ja sitten tuossa hunajakennon kennosissa, siellä on asioita, joihin vaikuttamalla me vaikutamme samalla työllisyyteen, tuottavuuteen ja hyvinvointiin. Ja me tarvitsemme työelämän kehittämistoimia, on ne sitten hallitusohjelman hankkeita ja ohjelmia tai muuta tekemistä. Ja Euroopan sosiaalirahaston kokonaisuus ja hankkeet ovat erittäin tärkeitä työelämän kehittämisessä. Ja niillä pystytään vaikuttamaan juuri sitten noihin hunajakennon asioihin ja sitä kautta työllisyyteen, tuottavuuteen ja hyvinvointiin. Tässä on muutama motivointiasia. Tässä on 3 slaidia näistä, että miksi tämä laadukas työelämä on tärkeä ensin yritykselle ja sitten yhteiskunnalle ja yksilölle. Mä en käy näitä hyvin yksityiskohtaisesti tässä läpi, mutta niihin voi olla hyvä aina silloin tällöin palata. Kun me voidaan työpaikalla hyvin, niin me näemme paremmin asiakkaiden tarpeet ja pystymme niihin vastaamaan. Jos me voimme huonosti, niin silloin me käperrymme siihen itseemme, emme näe helposti ulkopuolelle. Jos työpaikalla on työhyvinvointi hyvällä kurssilla, niin olemme silloin myös innovatiivisempia. Syntyy tuottavuutta ja kilpailukykyä, ja kun me pystymme vastaamaan asiakkaiden tarpeisiin ja myös tuottamaan niitä
palveluja ja tuotteita laadukkaasti ja määräajassa, mitä on sovittu, niin se tuo asiakkaalla luottamusta ja halua jatkaa sitä asiakassuhdetta. Ja se tuo taas sitä kilpailukykyä yritykselle ja työllistämiskykyä, ja se vaikuttaa taas siihen kohtaantoon. Ja myös se, että kun voidaan työpaikalla hyvin ja osaaminen on ennakoitua ja siihen ennakointitarpeisiin on myös vastattu, niin se houkuttelee myös sijoittajia ja rahoittajia. Kuka haluaa investoida yritykseen, josta nähdään, että siellä ei haluta sijoittaa henkilöstön hyvinvointiin tai ei tehdä asioita tuottavasti, päinvastoin, että on tosi tärkeää panostaa näihin työhyvinvointiin ja tuottavuuteen, jotta sitten muutkin haluavat panostaa niihin, esimerkiksi sitten rahoittajat ja sijoittajat. Ja se on myöskin haluttu yhteistyökumppani, sellainen yritys muiden silmissä. Tämä kaikki on osa yrityksen riskien hallintaa. Se on osa taloudellista, oikeudellista ja myöskin henkilöriskien hallintaa monella tavalla. Laadukas työelämä on totta kai hirveän tärkeää myöskin sitten yksilöille. On tärkeää, että kenenkään työurat eivät katkea työtapaturmiin, ammattitauteihin tai siihen, että työssä on liikaa terveydelle vaarallista fyysistä tai psykososiaalista kuormitusta. Myöskin, että pystytään palaamaan sairauspoissaolojen jälkeen sinne työpaikalle ja huolehditaan siitä, että on hyvät edellytykset jatkaa työssä, on tärkeää. Ja niin kuin joku todellakin tänään myös jo sanoi, että tarvitaan työurien pidentämistä työurien alusta, keskeltä ja lopusta, niin se on tärkeää eri keinoilla. Ja kun meillä on työssä onnistumista, työn imua, niin se tekee siitä työstä myös vetovoimasta ja koetaan se työ merkitykselliseksi ja halutaan jatkaa siellä työelämässä. Joku viittasi myöskin tuohon tuulikaappi-ilmiöön. Työelämähän ei vaikuta vain työssä oleviin, vaan se vaikuttaa näiden työssä olevien läheisiin ja vaikuttaa myöskin tulevaisuuden työntekijöihin. Tuija Vasikkaniemen väitöskirja, olen useinkin siteerannut tätä Tuija Vasikkaniemen väitöskirjaa, niin siinä puhutaan tuulikaappi-ilmiöstä ja se tarkoittaa sitä, että se, miten vanhemmat kokevat työelämänsä, se vaikuttaa heidän lastensa itsearvostukseen ja siihen, että miten he uskaltavat ottaa haasteita vastaan. Tämä on tosi tärkeä asia. Eli kun he kolistelevat ne vanhemmat sitten työvuoron jälkeen sinne eteisen tuulikaappiin, niin lapset imee sen tiedon, sen tuntemuksen, vaikka vanhemmat ei sanoisi sanaakaan. Se on ihan hirveän tärkeä asia. Ja muutenkin työn ja perheen yhteensovittaminen on tosi keskeistä tässä. Ja yksilölle myös työelämän laadulla on todella tärkeä taloudellinen merkitys. Koska totta kai, kun ollaan työelämässä, niin pystytään myös taloudellisesti ansaitsemaan paremmin, ja että pystytään sitä omaa osaamista ja työpanosta hyödyntämään. No sitten tähän kauheeseen läkähdyttävään listaan, että minkälaisia työelämävalmiuksia työntekijöiltä ja työnhakijoilta vaaditaan. Kun katsoo niitä työpaikkailmoituksia, niin kyllähän ne on usein ihan mahdottomia, että apua, kuka noihin pystyy ikinä vastaan ja täyttämään noita vaatimuksia. Mutta tämä on vain lista. Ei todellakaan superihmisiä ole, joka pystyisi nämä kaikki vaatimukset täyttämään, eikä myöskään tarvitse olla. On tärkeää, että me löydetään niitä omia vahvuuksia ja pystytään kehittymään niissä, ja että töissä myös nähdään toinen toistemme vahvuuksia. Ja sittenhän me pystytään kompensoimaan niitä asioita, missä me ei olla niin vahvoja, niin verkostoitumalla ja sillä yhteistyöllä. Ja siksi me tarvitaan tiimityötaitoja, verkostoitumistaitoja, työyhteisötaitoja ja niin edelleen. Myös vuorovaikutus, tai siis myös johtamistaidot ovat erittäin tärkeitä, ja siinä mukaan lukien oman itsensä johtaminen. Ja tuossa onkin kuva Työ 2030-ohjelmassa tehdystä johtajuuden anatomiakuvasta. Käykää katsomassa se Työ 2030 sivuilta, ja siellä on asioita siitä, että mitä hyvää johtajuuteen kuuluu, niin siitä saa rakennusaineita, vaikkei johtaja olisikaan. Yrittäjyystaidot, digitaaliset taidot ja niin edelleen. Sitten tuolla oli se tehokkuusajattelu, mitä sitten myöskin tuossa tuli jo aikaisemmin esille, mutta mä korostan oikein paljon tätä empatiakykyä. Mun mielestä se on sellainen taito, että sillä pääsee tosi pitkälle, kun sitä vaalitaan työyhteisössä. Työkyvystä ja työllistymiskyvystä huolehtiminen totta kai on tärkeää. Ja se, että omasta osaamisesta myöskin huolehditaan ja osataan markkinoida sitä omaa osaamista. Kestävyys- ja vastuullisuusajattelu on hyvä, kun haetaan työpaikkaa, niin on hyvä pikkasen tietää siitä, jos sitä kysytään. Ja myöskin, että osataan sitä työyhteisössä myös sit vaatia ja yhdessä miettiä, että miten siellä työpaikalla edistetään sitä kestävää, inhimillistä työelämää. Psykologinen ja sosiaalinen pääoma on myös mun mielestä todella tärkeitä asioita, ja niitähän kannattaa vaalia ja kasvattaa ihan pienestä pitäen.
Mutta jälleen hyvä uutinen on se, että näitä koko elämän ajan pystytään kasvattamaan ja kehittämään. Ja kun kehitämme psykologista ja sosiaalista pääomaa, niin se vaikuttaa meidän terveyteen, mielenterveysasioihin, sairauspoissaolojen riskin vähentämiseen, resilienssiin, haasteiden, siihen, miten pystymme haasteisiin vastaamaan. Ja sitten ihan lopuksi, että tämä työelämän kehittäminen on erittäin tärkeää, koska se vaikuttaa hyvinvointiyhteiskunnan kykyyn tuottaa palveluja ja pitää huolen ihmisistä joka ikisestä. Ja meidän kaikkien hyvinvointiin ja myöskin osallisuuteen, organisaatioiden tuottavuuteen ja kilpailukykyyn. Ja sitä kautta saadaan lisää osallisuutta, lisää työllisyyttä, lisää veroeuroja. Ja ESR-toiminnalla on tosi tärkeä merkitys, koska siinä kehitetään palveluja, siinä kehitetään työelämää. Ja niin kuin tänäänkin on tullut monta kertaa esille, että on tosi tärkeää, että ne hyvät käytännöt ja tuotokset, mitä ESR-hankkeissa tehdään, että ne saadaan vaikuttavasti leviämään koko yhteiskuntaa ja sitä kautta vaikuttavuutta lisääntymään. Ja näillä ESR-hankkeillahan pystytään myös osaltaan vaikuttamaan hallitusohjelman tavoitteiden saavuttamiseen. Eli monenlaista tärkeää vaikuttavuuselementtiä näihin sisältyy. Mä kiitän teitä kaikkia siitä tosi arvokkaasta panostuksesta, jota te teette työelämän eteen nyt ja olette tehneet ja myöskin tulevaisuudessa. Koittakaa jaksaa, pidetään yhdessä toisistamme hyvää huolta ja välitetään toisistamme. Kiitos paljon ja oikein hyvää syksyä minun puolestani. Kiitoksia Liisa moninaisista näkökulmista meidän tämän hetken ja tulevaisuuden työelämään ja muutenkin tärkeistä loppusanoistasi. Meidän aamupäivän osio alkaa olla maalissa ja tarkoitus olisikin seuraavaksi siirtyä lounaan puolelle. Kiitos kaikille tähän asti mukana olleille täällä paikan päällä, että siellä etäyhteyksien päässä. Mikäli joudut jatkamaan päivän muihin askareisiin tässä vaiheessa työpäiväsi, niin iltapäivän osiot tullaan myös tallentamaan ja ne löytyvät sitten ELY-keskuksen sivuilta. Toimitamme kaikille osallistujille myös päivän materiaalit ja tallennelinkit sekä toki pyydämme myös palautetta teiltä tästä meidän päivästä. Ohjelmaa jatkamme kello 13 lounaan jälkeen. Joo, kiitos minunkin puolestani.